No niin, tervetuloa jälleen tänne Mäkimonttuun. Sää on ehkä pikkuhiljaa selkenemässä, ainakin lumisade on vähenemässä. Ja sen verran ihmeellinen tämä Trondheimin seudun sää on, että kuulemma juuri tällä hetkellä tuolla kaupungin keskustassa paistaa aurinko siniseltä taivaalta, mutta täällä vielä satelee hiukan lunta. Selostuskopissa edelleen Jari Puikkonen ja Hannu-Pekka Hänninen. Sinne Järillä sellainen kysymys, mitä hyppääjän päässä pyörii, kun joudutaan odottamaan hyppyvuoroa ja olosuhteet ovat tällaiset? Joo, hyppääjä tietysti on keskittynyt siihen, että kilpailu alkaa ajallaan, mutta hyppääjän pitää myös varautua siihen, että olot voivat muuttua kilpailun aikana, kilpailu voi venyä ja näinhän ne pitää pystyä pitkittämään tätä keskittymistään. Ja kyllähän se tietysti aika työlästä tällaisissa keleissä on. Siinä pitää touhuilla ottaa ponkkareita ja pyrkiä niin kuin siirtämään sitä päällimmäistä virettä siihen itse kilpailuun. Det är nog tur att det blir tävling för abstinensbesvären, men man måste sitta tyst här i reportern på sig. Det börjar vara fruktansvärt. Ja jälleen nämä tärkeät tiedot K120 metrin mäestä, K.120 metrissä ja mäkiennätys Arvi Vuorviikin 137 metriä. Tuomarit ovat valmiina kilpailun alkuun ja Slovakian Peter Slang, Elmar Kleinbrod, Itävalta, Amun Lee, Norja, Yukio Kasaja, Japani ja Niilo Halonen, Suomi siinä tämän kilpailun arvostelutuomarit Pierre Pailly, Ranska, TD ja TD:n assistentti Pekka Hyvärinen Suomesta. Ja Ruan Schärnen, joka on näiden mäkikilpailujen johtaja, entinen mäkimies, hänkin pitänyt asiat täällä hyvin hallinnassa ja kurissa. Todella positiiviselta näyttää juuri tällä hetkellä säätila. Pilviverhossa on pieniä repeämiä ja se tietää sitä, että hetken kuluttua joukkuekilpailumäessä varmasti pääsee käyntiin. Mutta mehän emme tiedä, minkälaisia vaihteluita säätilassa lähiaikoina on. Voi olla, että lunta hetken kuluttua jälleen tulee lisää taivaalta, mutta 13 joukkuetta on valmistautumassa tähän joukkuemäen maailmanmestaruuskilpailuun. Mukana siis Kazakstan, Ruotsi, Venäjä, Sveitsi, Ranska, Tšekki, Puola, Slovenia, Saksa, Itävalta, Suomi, Norja ja Japani. Björn Myrbakken on tämä koehyppääjä, joka tulee tornista hetken kuluttua alas ja hänellä on mukana myös mikrofoni, selostaa saman tien hypätessään, mitä vauhdin ilmalennon ja alastulon aikana tapahtuu. Kovat ovat järjestelyt juuri tällä hetkellä tornissa meneillään ja juuri nyt näyttää kaikki hyvältä, että kilpailu pääsee alkamaan. Suuri työhän täällä järjestäjillä on ollut, että tämä valtaisa lumimäärä, mikä taivaalta on tullut, on saatu siivotuksi mäestä. Ja sen lisäksi vielä havut paikalleen laitettua. Ja siinä Japanin joukkueesta Harada ja Okabe. Nikkola, Soininen, Laitinen, Ahonen. Suomen joukkue. Ja teille, jotka aivan hiljattain olette tulleet TV-vastaanottimien ääreen, niin kerromme, että koekierros täällä saatiin vaivoin käydyksi. Yksi pisimmistä hypyistä oli Jani Soinisen 126 metriä. Suomen joukkue siis hyppää niin, että ensin Ari-Pekka Nikkola, Jani Soininen, sitten Mika Laitinen ja Janne Ahonen hyppää juuri tämän miehen jälkeen. Andreas Goldberger hyppäsi omalla koekierrosvuorollaan 117 metriä ja hänen jälkeensä Janne Ahonen 102,5 metriä, mutta juuri sillä hetkellä myräkkä taivaalta oli melkein pahimmillaan ja vauhdit ylämäessä olivat tosi hitaita. Kaiken kaikkiaanhan tästä Janne voidaan todeta, että tämä saattaa muodostua aikalaiseksi arpapeliksi, jos nämä olot vaihtelevat kilpailun kestäessä, mutta kuten
Hannu Lepistö, joukkueen valmentaja, totesi, niin se tässä on hyvä, että aina yhden ensimmäisten hyppäjien ja toisten hyppäjien välillä esimerkiksi voidaan tätä lavaa laskea. Joo, siis tärkeää on se muistaa, että ryhmien välillä voi olla eroja tämän lähtölavan suhteen, että se on ihan hyvä järjestely. Jos sattuu niin, että oloissa tulee selkeitä muutoksia, niin silloin voidaan nopeasti antaa mennä se ryhmä loppuun asti, joka on käynnissä, ja sitten seuraavalle ryhmälle vaihtaa sitten tilanteen mukaan lavaa. Ja nyt ensimmäiset koehypyt sieltä tulevat ja Myyrbakken ilmeisesti mikrofoninsa kanssa seuraavana miehenä, joka tornista tulee alas. Sinistä taivastakin näyttäisi juuri tällä hetkellä pilkottavan Granåsenin hiihtostadionin yläpuolella ja kilpailu pääsee hetken kuluttua vauhtiin. Det är en annan sak hur det lyckas. Man utgår väl nästan ifrån, har jag förstått, att Deli kommer att åka den andra sträckan med lika stor sannolikhet som han kommer att åka en fristil. Ja tämän koehypyn jälkeen ilmoitettiin, että lähtöpuomia pudotetaan puoli astetta tai puoli pykälä alaspäin. Nyt lähdetään kohdasta 8,5. Koekierroksella se vaihteli niin, että toiset hyppääjät tulivat puomilta numero 9 juuri siltä, mistä Jani Soininen hyppäsi 126 metriä. Suomi siis puolustaa täällä maailmanmestaruutta Thunder Baysta. Ari-Pekka Nikkola, Jani Soininen, Janne Ahonen, Mika Laitinen oli silloin hyppyjärjestys. Ja Itävalta oli vasta kuudentena. Goldberger keräsi kyllä kokoon 269,6 pinnaa. Ja valmistautuu varmasti jonkinlaiseen revanssiin nyt, mutta kun muut miehet, Wiedholzl, Moser ja Schwarzenberger, eivät tuoneet pinnoja kovinkaan paljon, niin eihän siinä sitten Goldinkaan hypyt auttaneet, vaikka olivat 129,5 ja 130 metriä. Saksa oli Thunder Baysta toinen, Hans-Jörg Jägle, Dieter Thoma, Gerd Siegmund ja Jens Weißflog joukkueen ankkurina. Näistä Jens Weißflog parhaana. Jens, joka päätti hyppyuransa viime kauteen. Ja jälleen pykälällä pudotetaan lähtö huomia. Nyt se on kohdassa 8. Näin testataan koko ajan näitä vauhteja. Saattaa olla, että tältä lähtöpuomilta 8 nyt sitten kilpailun ensimmäinen kierros, tai ainakin ensimmäiset hyppäjät tulevat hyppynsä suorittamaan. Joo, näyttäisi hyvin todennäköiseltä, että 8 puomi olisi semmoinen sopiva ensimmäisen kierroksen alkuun. Ja siitä sitten ensimmäisten ryhmien aikana varmasti tulee selviämään se, että mihin nämä viimeiset ryhmät hyppäävät, tai miltä lähtöpuomilta viimeiset ryhmät tulevat alas. Ja viimeinen koehyppääjä Christian Meyer tuli juuri tornista alas, joten kilpailu on valmiina alkamaan. Ja ennakkoasetelmat ovat ne, että ehdottomasti Japani on tämän kilpailun ennakkosuosikki. Itävallalaiset ovat olleet hyvässä kunnossa. Eikä Suomenkaan joukkue tule tässä antamaan tuumaakaan periksi. Ensimmäinen joukkue. Kazakstan tulossa tornista alas. Stanislav Filimonov, ensimmäinen hyppääjä, 99 metriä koekierroksella. Ja normaalimäen kilpailussa mies oli 52. Kilpailu pääsee alkuun. Juuri kun jälleen taivaalta hiljalleen tulee lunta. 87,6 kilometriä tunnissa on Filimonovin vauhti hyppyrin nokalla ja parhaimmillaan koekierroksen aikana päästiin jopa yli 90 kilometrin tuntivauhteihin, mutta ennen lumisadetta. 89,5 metriä, kilpailun avaushyppy. Ruotsi on joukkueen numero 2.
Rickard Fröjer, Bäringe Telberin valmennettavista ensimmäisenä 55. normaalimäen kilpailussa. Ruotsi joka tapauksessa mukana 13 joukkueen ryhmässä, sen sijaan esimerkiksi Italialta ja Slovakialta puuttuu kisasta joukkue. En av de sämsta i Lillabackens tävling 56,5 metriä, 3,5 metriä vähemmän mitään Kazakstanin edustaja. Valeri Stoljarov, yhdistetty mies, on otettu Venäjän joukkueeseen mukaan. 101,5 metriä koekierroksella. Stoljarovilla oli hyvä koekierroksen hyppy. Hänakasti lähtee, vauhti on hyvä, mutta pituutta kyllä suurin piirtein saman verran tulee, mitä koekierroksella, ehkä juuri samaan pituuteen. 102,5 metriä, vielä metri lisää. Venäjä siirtyy kilpailun kärkeen ja mukana siis tuomareista tuomari E. Niilo Halonen Suomesta. Sveitsin Andreas Kytl hyppäsi 123,5 metriä. Koekierroksella Reuteler, Steinauer, Freiholz. Sveitsin joukkue voi olla tässä kilpailussa vaikka kuinka hyvä. Se voi yllättää kärkinimiä ja havittelee Sveitsikin palkintosijoille. Kytl hyvässä lennossa ja pisin hyppy. Vauhdit ovat 88,5 kilometriä tunnissa. Tässä on ihan kovasta joukkueesta kysymys, tässä Sveitsin joukkue, ja Kytelin hyppy on kohtalaisen mukava. Hän vie hyvin hyppyä, se lähti ajoitukseltaan vähän myöhässä liikkeelle, mutta muuten homma meni aika mukavasti. Sveitsi siirtyy kärkeen 98,4 pistettä, ja seuraavana lähtövuoron saa Ranskan Jérôme Gay 23. normaalimäen kilpailussa. Ja muut edustajat näitte siinä kuvaruudun vasemmassa ylänurkassa. Jérôme Gay vauhdissa, ranskalaisellakin tasainen joukkue. 119 metriä peräti koekierroksella Gaylle, mutta nyt ei aivan niin pitkälle. 102 metriä. Neljä hyppääjää siis joka joukkueessa, ja kaksi kierrosta käydään kilpailua, pinnat lasketaan yhteen, ja eniten pisteitä kerännyt on joukkueen maailmanmestari. Ja Hannu Lepistö katselee vielä papereitaan, on nyt sitten pitkän valmistautumisen jälkeen saanut joukkueen kuntoon. Jan Matura, tsekki, 124,5 metriä, kaatui koekierroksella, tuli nenälleen nenänvarsiin perillä, mutta nyt jo 120 metrin tuntumaan. Jan Matura ei ole moksiskaan, vaikka laastari peittää tällä hetkellä hänen nenänvarttaan. Tulee upeasti 117,5 metriin. Tsekki siirtyy kilpailun kärkeen. Tässä on mukava nähdä. Tässä on YH-miehessä kysymys ja on todella hyvä hyppääjänä. Saattaa olla yksi tsekin joukkueen parhaista hyppääjistä tällä hetkellä. Joukkue numero 7, Puola, Christian Lugobolski, 44. henkilökohtaisessa kilpailussa normaalimäessä, ja ankkurina Adam Malis, joka ei hänkään ole päässyt kovin hyvään kuntoon vielä näissä kisoissa, ja Lugobolskin hyppy on myös pettymys. 85 metriä vain koekierroksella, eikä paljoa parannusta tule siihen. Ja 92,5 metriä Lugopolskille. Slovenia, Saksa, Itävalta, Suomi, Norja, Japani. Siinä jäljellä olevat joukkueet ensimmäistä hyppäistä, ja seuraavana Slovenia ja ankkurina Primož Peterka, joka hänkään ei ole parhaassa kunnossaan, mutta nyt siis Robert Meglič. Ei yllä kuitenkaan tsekin pisteisiin ja pituuksiin. Tsekki johtaa edelleen tämän hypyn jälkeen joukkuekilpailua, jonka ensimmäinen kierros alkoi siis juuri. Ja ensimmäiset hyppäjät vasta tornista alas. Rankan lumisateen vuoksi kilpailua on jouduttu siirtämään. 113 metriä Robert Meglič Sloveniasta. Ja sitten jäljellä Saksa, Itävalta, Suomi, Norja ja Japani. Ja näistä Saksa seuraavana. Christoph Dufner lähtee ilmaan.
Olympiavoitto tuli Lillehammerista Saksalle, mutta nyt on poissa Jens Weisslog. Jäämä kakkonen Thunder Baystä, mutta Saksa on heikentynyt, jonka asian totesimme myös Lentomäen maailmankapin osakilpailuissa kulmissa. Saksalla on vähän voimat keventyneet, jos näin voisi sanoa, Jensin lopettamisen jälkeen. Ja joukkue ei ole ihan niin kovassa iskussa. Et tietenkin Tooma on yksilönä kovan tason mies, mutta muu joukkue on vähän vaisumpaa. Stefan Hornkaher, Hölvart, Idhölzel ja Goldberger. Siinä Itävallan joukkue 27-vuotias Stefan Hornkaher. Pienemmän kilpailun 19 lähtee vauhtiin. Hornkaher hyvässä asennossa, mutta pituutta olisi saanut tulla enemmän. Hornkaherin ponnistus käy vähän vasten, eli hän nostattaa vähän turhan paljon ylävartaloa pystyasentoon. 111 metriä, Tsekki, Slovenia, Itävalta, Sveitsi. Ja nyt tulee lähtömerkki Ari-Pekka Nikkolalle. Toivotaan AP:lle hyvää tuulta, 101,5 metriä koekierroksella. Nyt lähtee korkealta, nyt on taistelutahto. AP Nikkolalle tulee ja vie Suomen johtoon. Ja nappi alastulot 121 metrin. Tuntumaa voi olla puoli metriä enemmänkin. Tämä oli hieno hyppy AP:lta ja ponnistus oli todella sähäkkä. Se oli hyvä ponnistus. Nyt AP:n painot pysyivät hyvin jalan päällä hyppyripöydälle asti. AP:llä on ollut ongelmia. Painot on ollut vähän roikkunut takana. Sen jälkeen kun AP saa ton potkun noin hyvin kohdalleen, niin lento sujuu todella mallikkaasti. Ja tuomareilta 19,5, 3x2x19. Siinä on Hanski Lepistön suoja teille. Hyvä alku, Suomi kärkeen 119,8 pistettä ja heti perään tulee Norjan Håvard Lie, joka on varteen otettava mäkimies. Hänkin Suurinmäen kolmonen Norjan mestaruuskisoissa ja Håvard Lie 120 metrin viivalla ja siellä mittamiehetkin unohtavat mittaamisen, taputtavat käsiään, kun Lie vie joukkonsa 122 metriin. Juuri tuo 120 metrin kohdalla ollut mittamies antoi eniten suosiota ja 122 metriin siis Håvard Lie. Ja tyylikkäästi hänkin, ei kuitenkaan niin tyylikkäästi mitä Nikkola. Alastulossa oli toivomisen varaa. Hän ei tyylitellyt tätä telemarkkia, hän vaan löi sen siihen ja jätti kädet laiskasti alas. Ja siitä varmasti tuomarit vähän miinustivat pisteet. Ja 20 Suomi edellä Norjaa, kun Kasujoki Funaki päästää ensimmäisten hyppääjäjän kierroksen ja silloin tiedetään järjestys. Funaki tulee tyylikkäästi, rohkeasti, vie Japanin johtoon. Odotettu alku, ensimmäiset miehet ovat tulleet tornista alas ja Kasujoki Funaki tekee kyllä niin nappi alastulon, että tässä on telemarkin oppia kaikille niille, jotka sitä oppia haluavat. 20 tulee 2 kertaa, se on ansaittu kyllä. Kuitenkin tämmöinen syvä telemarkki, niin kuin tässä voidaan havaita, hän siinä meinaa olla vähän vaikeuksia, että kädet käy aika alhaalla, että hän joutuu ottaa tasapainoa, mutta hyvin hallittu kuitenkin. Japanin yhteispisteet 132,5, 127,5 metrin hypystä. Ja mikäli oikein nyt kuulin tänne, ei oikein kuule näitä ohjaajan komentoja ja ilmoituksia, mutta ymmärsin, että siellä lähtöpuomia pudotetaan seuraavia hyppääjiä varten alas. Funaki vie Japanin johtoon 132,5 pistettä, Suomi 119,8, kakkosena Norjasta 19,6 on kolmantena. Ja nämä kolme maata ovat reilun etumatkan turvin juuri tällä hetkellä kolmella kärkitilalla, kun toiset hyppääjät Kazakstanin Vorobyov vauhdissa. Moneen kertaan olemme puhuneet siitä grafiikasta tämän lähtöpuomin osalta. Olisi ihan miellyttävä tietää, että putosiko tämä lähtöpuomi alemmas vai ei. Kyllähän tähän grafiikkaan sellainenkin tieto sopisi. Näin voisimme paremmin arvioida sen, mitkä ovat eri hyppyjen arvot toisiinsa verrattuna. Joo, se on todella vaikea arvioida täältä alhaalta, että mitä siellä tapahtuu, jos ei todella sitä tietoa saa. Ja nopeudetkin muuttuvat ainoastaan muutaman kymmenyksen tämmöisen puolikkaan lavan pudotuksen aikana. Jonas
Westerberg 51. henkilökohtaisessa kilpailussa, mutta nyt tulee melkein täydellinen epäonnistuminen. Jonas Westberg, Ruotsi, ja hyppy epäonnistuu melkoisen totaalisesti. 72 metriä, no on siinä 10 metriä, 9,5 metriä enemmän pituutta mitä koekierroksella. Ja alastulo on hyvän näköinen. Venäjän Artur Hamidulin seuraavana vuorossa 41. henkilökohtaisessa kilpailussa normaalimäessä koekierroksella 100 metriä. Venäjä 10. ensimmäisten hyppäjien jälkeen lähes tasajalkaa Artur Hamidulin tulee oman lyhyehkön hyppynsä. Kahdeksantoista, 95 metrin hypystä. Se oli venäläisen osuus ensimmäisellä kierroksella. Sitten Sveitsi, Bruno Reuteler. Sveitsi, joka oli kahdeksantena, seitsemäntenä ensimmäisten hyppääjien jälkeen. Ja nyt Bruno Reuteler, 111,5 metriä koekierroksella. Ja Reuteler venyttää hyvin, 120 metrin tuntumaan. Mies oli 19 normaalimäen MM-koitoksessa ja parantaa sveitsiläisten osakkeita huomattavasti hienolla tyylikkäällä 119,5 metrin hypyllä. Ehkä siinä hivenen kävi sukset voimakkaasti vasten tuossa ihan alun osuudella, mutta sen jälkeen siinä oli hyvä potku. Ponnistus oli kovaa vasten ja tehokas. Syytään Reutelerin on olla tyytyväinen. Sitten lähtee Luca Chevalier, joka hyppäsi 8 metriä pidemmälle kuin Reuteler koekierroksella. Katsotaan, mikä on miesten välinen ero tämän hypyn jälkeen. Hän tietäisi yli 120 metrin hyppyä tähän. Vauhti on ainakin Chevalierilla hyvä, mutta asento on liian pysty koko ilmalennon ajan. Joo, Luca ei pääse niin sanotusti hypyn päälle. Hän ei pysty viemään sitä eteenpäin tehokkaasti. Et tässä alkulennossa heti jäi tämmöiseen voimakkaaseen kulmaan ja tämä ei kierry kunnolla. Tämä ei kaadu eteenpäin oikeaan hypyn vientiasentoon. Viisi maata toisista hyppääjistä edustajansa mäestä lennättäneet. Seuraavana tsekin Roman Krenek, 33. normaalimäessä. 111 metriä koekierroksella, myöhästyy ponnistuksessa ja hyppy lätsähtää alle 100 metriin. Joo, tässä Romanin hypyssä V ei aukea, tai hänen V:nsä on tämmöinen harottava. Se ei ole tehokkaan hypynviennin näköistäkään, että hänellä vähän suksi, nimenomaan vasen suksi, laahaa perässä ja se vie mittaa pois. Janne Ahonen tulee rauhallisen näköisesti mäkitorniin ja hän hyppää Suomen joukkueesta. Viimeisenä Puolan Robert Mateja oli viidentenä normaalimäessä. Hän voi kohottaa puolalaisten asemia, jotka ensimmäisen hyppy kierroksen jälkeen, ensimmäisten hyppäjien jälkeen ei ollut mikään kovin häppöinen. 119 metrin suurin piirtein Robert Matejan ensimmäinen hyppy 118,5 metriin, eli juuri samaan, mitä Mateja esitti koekierroksella. 4 × 19, kerran 18,5, ja 114,3 pistettä Mateja kerää. Ja AP Nikkola menee huoltokopeille tosi tyytyväisenä. AP:n esitys oli hyvä, siitä ei päästä mihinkään. 121 metriä alkuun, se varmasti riittää hyvin kohti toista kierrosta. Ja Slovenian Blan Rovnik, 112,5 metriä koekierroksella. Täällä on järjestetty myös joka maankielisiä kannustushuutoja ja myös Slovenian edustajille niitä tulee. 116,5 metriä. Sloveniakin parantaa asemiaan, kun Meglitskin hyppäsi 113 metriä ensimmäisellä kierroksella tai ensimmäisistä hyppääjistä. Ja nyt
18-vuotias Saksan mestaruuskisojen kolmas, Martin Schmidt, 33. Normaalimäen kisassa ja 121-metrinen koekierroksella. Tässä on potentiaalia 120 metrin ylittäjää, mutta sellaista ei kuitenkaan varsinaisella kilpailuhypyllä synny. Martin Schmidt, nuorta saksalaishyppykaartia, joka varmasti on tuomassa saksalaiset jälleen mäkihypyn aateliin, kunhan pari vuotta tästä mennään eteenpäin. 116,5 metriä Martin Schmidt, Saksa. Ja toisista hyppäjistä jäljellä Itävallan Höllvard, Suomen Soininen, Norjan Jökelsöi ja Japanin Okabe. Sen jälkeen ensimmäinen kierros on puolivälissä. 22-vuotias Martin Höllvard, olympiakisojen hopeamitalisti Albertvillestä, molemmista mäistä ja joukkuekisan kakkonen myös Albertvillestä. Niin lähtee Höllvard. Itävaltalaistoiveet ovat nyt korkealla. Höllvard tuo lähes 120 metriä hyppynsä. Toistaiseksi näistä kakkoshyppääjistä Bruno Reutelen, Sveitsi, pisimpään 119,5 metriin. Ja pisin hyppy toistaiseksi ensimmäisellä kierroksella Funakin 127,5. Kolme hyppääjää perää tullut samaan reikään mäkeen 116,5 metriin. Ja sitten Jani Soininen, jolla on potentiaalia vaikka mihin. 126 metriä koekierroksella. Lepistö näyttää raivoisasti keltaista lippua ja niin lähtee soikka vauhtiin. Tulee hyppyripöydälle, kenokalle ja ponnistaa. Hieman korjailee käsillään, tulee kuitenkin korkealta ja tulee pitkälle 129 metrin luokkaa on tämä hyppy. Se oli hieno. Se oli kerta kaikkiaan hieno juuri tähän saumaan. Tällaista hyppyä tarvittiin. Suomi on vankassa asemassa. 126,5 metriä ja Soininen tyylikkäästi 19,5 tulee kasajalta. Nyt se on hyvä, että Janin tuo ylävartalo pysyy hyvin kurissa ja se nouse liian pystyyn ponnistuksen jatkeeksi, vaan se sopivasti antaa tilaa hyvälle potkulle ja soikka vie tosi tyylikkäästi ja tehokkaasti, nimenomaan tehokkaasti ja aggressiivisesti ilmalennon aikana hyppyä eteenpäin ja tekee tällään sinne Telemarkin tynkää, että saa vielä kohtuullisia pisteitäkin. 19, kolme kertaa, kerran 19, puoli kerran 18, puoli Soiniselta loistoesitys. Ruar Jökelsöi huudattaa jälleen norjalaiskatsomoa, 20-vuotias norjalainen, joka ei ole ollut kovin tasainen tällä kaudella ja nyt pettää pahasti kyllä. Ruar Jökelsöi 113 metriä koekierroksella, eikä tämäkään hyppy tule sinne, minne pitää. Kun Soininen pistää puoli metriä pidemmälle, mitä koekierroksella, niin tämänkin hypyn olisi pitänyt olla aika pitkä, jotta Norja roikkuisi Suomen perässä. Tyylistä tulee 4x19, kerran 18,5 itävaltalaistuomarilta, 100,8 yhteensä. Suomi 248,5, 28,1 pistettä jäljessä on Norja. Ja nyt sitten Manabuono lähettää Takanobu Okapen vauhtiin 12 henkilökohtaisessa normaalimäen kilpailussa. 128 metriä koekierroksella. Okabe epäonnistuu. Epäonnistuu kyllä koekierroksien nähden täydellisesti. Jää alle 120 metriin, joten suomalaisittain pullat ovat paistumassa juuri tällä hetkellä hyvin kullankeltaisina. 114,5 metriä vain Takanobu Okabelle. Oli varmasti hivenen haittaa siitä, että Okapelle tuli vähän ehkä lievää myötäistä, tai oliko se nyt sitten kunnon myötäistä, mutta Okape tarvii happea enemmän, jotta hän pystyy tämän hyvän hypyn vientinsä hyödyntämään. Ensimmäinen kierros on puolivälissä. Suomi 248,5, Japani 9,4 pisteen päässä ja Norja 28,1 pisteen päässä Suomesta. Ja kaksi suomalaishyppääjää, Nikkola ja Soininen, ovat avanneet pelin todella hyvin. Kolmannet miehet tornista alas, 13 hyppääjää, siis heistä ensimmäisenä Pavel Gajduk. Ja 26 miestä tämän hyppääjän jälkeen, 25 miestä vielä tornissa jäljellä. Gajduk 95 metriin, Jan Halvarsson, Ruotsin mestari, saa sieltä valmentajaltaan Päringet Telberiltä lähtömerkin. Halvarsson oli vasta 50. normaalimäen kilpailussa. Ja kyllä nämä kaikki ruotsalaishypyt ovat melkoisen lyhyitä. Joo, Ruotsissa ei jostain syystä ole kasvanut uusia puuklöövejä
En tiedä, ilmeisesti siellä myös tämä taloudellinen satsaus mäkihyppy on selvästi laskenut ja se näkyy myös sitten tässä harrastuksen tasossa. Ruotsissahan ei ole järjestetty esimerkiksi yhdistetyn mestaruuskilpailuja moneen vuoteen ja niin ja näin on ollut näiden mäkihyppymestaruuskisojenkin kanssa. Venäjän Alexander Folkov ilmassa muun muassa ruotsalaisjoukkueen valmentaja Per Inge Tellberg oli kolmantena ensimmäisen kierroksen jälkeen Suurenmäen mestaruuskisassa, jonka juuri nähty Jan Halvarsson sitten lopulta voitti ja Per Inge ei aivan päässyt mitalleille. Niin, se kai kuvastanee sitten tätä Ruotsin tasoa tällä hetkellä, että jos valmentaja hyppää yhtä hyvin kuin varsinaiset urheilijat, niin ei siinä kovin paljon ole sillä odotettavissa. Marko Steinauer, Sveitsi, on neljäntenä kahden hyppääjän jälkeen. Ja Steinauer 111 metriä koekierroksella. Steinauer, joka viime kaudella oli hyvin tasainen, aivan tuollaista Jani Soinisen luokkaa maailmancupin alkukierroksilla, mutta ei vaan löydynyt tälle kaudelle Steinauerin kunto. 17 henkilökohtaisessa kilpailussa normaalimäessä ja nyt kaikilta 17,5 pinnaa hypystä, jonka pituus on 97 metriä. Näytti jo tuossa pienemmän kilpailun aikana, että Steinauer on löytämässä hyppyä, mutta kyllä taas tässä oli sitten tämän kauden tavallisinta näyttöä, että hän ei oikein saa potkua osumaan kovan päälle ja se ei suuntaudu oikein. Didier Mollard, ranskalainen, joka oli yllättävän hyvä normaalimäen kilpailussa, sijoittui kuudenneksi. Nyt isossa mäessä vain 12 metriä koekierroksella, mutta ei se kovin hyvään saumaan tullut, joten Mollardkin voi tässä ranskalaisosakkeita parantaa. Alastulo on hyvä, mutta pituutta olisi pitänyt olla 10-15 metriä enemmän. ...104,5 metriä ranskalaisen hypyn pituudeksi. Ja tuomareita melko tasaisesti 3x18, 2x18,5. Tšekin Jaroslav Sakala. Suurten mäkien mies, mutta ei täällä vielä löytänyt kuntoaan, kuten ei koko kauden aikana 116 metriä koekierroksella. Sinne pitäisi päästä, mutta Sakala epäonnistuu aika totaalisesti. Sakala ei jostain syystä jalat pelaa kunnolla hyppyrin nokalla. Hyvin semmoinen vaisunoloinen potku, joka osittain vielä suuntautuu taaksepäin, eli polvi pakenee taakse voimakkaasti. Sitten sen jälkeen hän hyökkää nopeasti hypyn päälle. Hän on taitava lentäjä, mutta kun potkua nokalta ei tule avuksi, niin ei se juuri lennätä miestä pitkälle. 100,5 metriä Sakalan hyppy. Ja vuoro on Puolan Wojciech Skupien 18 normaalimäen kilpailussa ja 119,5 metriä koekierroksella. Skupienilla on mahdollisuuksia vaikka mihin. Adam Malys päättää sitten puolalaisten ensimmäisen kierroksen hypyn ja Skupienin hyppy on myös pettymys. Ei ole sitä tarvittavaa lentoa ja kantoa, mitä nyt olisi pitänyt olla hieman tällainen kyrmyasento kuitenkin aika pystyssä. Joo, ja tällä hetkellä nopeudet hyppyripöydällä ovat sitä luokkaa, että hypyn täytyy olla todella hyvä ennen kuin se kannattaa tuonne lähelle K-pistettä. Ja uskoisin, että tämä ainakin ennakoi Laitisen Mikalle hyvää tilannetta, koska hän voisi tällä hetkellä käyttää sen kaiken energian, mikä hänellä on pohkeissaan, tämän oman hyppynsä. Ja niin, Slovenian seuraava hyppääjä lähtee vauhtiin. Peter Sonta, 37. normaalimäen kilpailussa ja vain 102,5 metriä koekierroksella. Ja Jani Soininen voi mennä tyytyväisenä sinne Pekka Lampisen tykö kertomaan, että oliko kaikki kunnossa. Kyllä oli. Peter Sonta vain 100,5 metriä. Näillä yhteispisteillä kuitenkin Slovenia siirtyy kilpailun kärkeen. Sveitsiin on eroa 5,4 pistettä näistä maista, jotka ovat jo kolme edustajansa saaneet mäestä alas. Hans-Jörg Jägle, 25-vuotias saksalainen, oli mukana olympiavoittojoukkueessa 94 Lillehammerissa. Jäglekin on hakenut tällä kaudellaan kuntoaan hyvin pitkään, eikä ole sitä kunnolla löytänyt. Jäglen hyppy on lyhyt. 110 metriä.
Kilpailun pisin hyppy edelleenkin Funakin 127,5 metriä. Toiseksi pisin hyppy Jani Soininesta 26,5 metriä. Ja nyt Andreas Wiedholzl Continental Cupissa hyvin kannuksensa hankkinut ja jälleen suuriinkin mäkiin kuntonsa löytänyt 9. normaalimäessä. Wiedholzl hyppäsi 16 metriä koekierroksella ja uljaasti komeasti tulee 120 metrin havuille. Pientä venymistä itävaltalaisiltakin nyt tarvittaisiin. Taitaa olla melko tarkkaan 120 metriä Wiedholzlin ensimmäinen hyppy. Hundra nitto noin halv meter stilpoi metriä vähemmän. 116,1 tästä hypystä pisteet 4 × 19 kerran 19,5. Halonen oli enemmistössä 19,5 pistettä. Ja sitten jälleen Hannu Lepistö tutun viirinsä kanssa saa siellä tietoja mäestä, mikä on nyt tilanne, ja ponnistaja ihme Mika Laitinen lähtee vuoroon. Nyt Mikalle peukut pystyy 12 metriä hyvällä ponnistuksella. Koekierroksella lähtee vauhtiin, kuopiolainen ilmassa tulee hyvin korkealta, tulee pitkälle ja auttaa Suomea hyvin 120 metriin melkein. Se oli hieno hyppy jälleen, kyllä kaikki suomalaiset ovat tähän mennessä venyneet hieman, ja sehän on oikein, kun joukkuekilpailusta on kysymys. Pieninä altavastaajina tähän lähdettiin, mutta nyt alkaa Suomi kasvaa jo aivan toisiin mittoihin, 116,5 metriä. Edelleen Mikalla hyvä potku, nyt olisi saanut vähän tehokkaammin viedä vielä tuota hyppyä, tuo olisi kantanut tuonne 120 metriin, mutta hyvä hyppy tähän paikkaan. Kyllä, erinomainen. Kaksi joukkuetta jäljellä kolmansista hyppääjistä, Norja ja Japani, ja nyt tulee vuoroon Espen Bredeseen 15. Normaalimäen kilpailussa johdettuaan sitä ensimmäisen kierroksen jälkeen, mutta sitten tuli Ahonen takaa, ja nyt Espen Bredeseen ilmassa yleisö huutaa jälleen, mutta ei tämä kanna pitkälle vaikka kuinka huutaa. Siinä näki heti Espenin hypyssä, että hän lähti liian pystyssä ja eikä saanut vietyä itseään sellaiseen asentoon, joka metrejä olisi ahnaa. Hän jää hyvin pahasti kyydistä, niin kuin sanotaan mäkipiireissä, että hänellä tulee jalka alle ponnistuksen jälkeen ja hän jää selvästi pystyasentoon. Hän yrittää kuitenkin kaataa sitä vielä voimakkaasti menolleen, mutta se ei enää onnistu, koska vauhtia jää niin paljon puuttumaan. Suomi, Itävalta, Norja. Suomi on 31,6 pistettä edellä Itävaltaa ja nyt lähtee Masa Harada 87 metriä vain koekierroksella. Tässä on paljon pelissä. Haradan pitää onnistua, jotta hän pitää japanilaiset ja onnistuu pitää japanilaiset kyllä mukana vielä kultamitalitaistelussakin, mutta jää alle 120 metriä. Haradan koekierroksen hyppy oli todella kaamea, katseltavaa vain 87 metriin ja Lillehammerin muistot tulivat mieleen. Japani ei kuitenkaan pysty sysäämään Suomea kärkipaikalta. Suomi johtaa 9,7 pisteen erolla ennen Japania, sitten Itävalta, Norja, Saksa, Slovenia, siinä kuuden kärki. Ja viimeiset miehet tulevat tornista alas. Hyvä tilanne kaikin kaikkiaan suomalaisilla. Ja nyt 13 miestä vielä jäljellä ensimmäisen kierroksen hyppääjistä, heistä ensimmäisenä Kazakstanin Alexander Kolmakov 29. henkilökohtaisessa kilpailussa normaalimäessä 88 metriä vain koekierroksella, mutta parantaa jonkin verran Kazakstanin asemia. Kazakstan oli 12 juuri ennen Ruotsia, joka on viimeisenä. Kolme miestä oli tornista tullut jokaiselta joukkueelta alas. Miehellä on myös siellä suksen kärkiä hieman viilailla. Joo, pojat joutuvat vähän viilailemaan osittain siitä syystä, että heidän nimenomaan tämä kärkiosuus siteestä tai monon kärjestä tuonne kärkeen niin on liian pitkä ja he viilaavat sitten kärjet tasaiseksi, niin saavat sen sopivan mittaiseksi. Eli tämä 57%, taisin jossain aikaisemmassa lähetyksessä sanoa, että 58%, mutta se on 57% suksen koko mitasta. Siinä teknistä tietoa ja Fredrik Johansson, Ruotsin mestaruuskisojen kakkonen, pettää pahemman kerran hänkin. 77 metriä vain Ruotsin joukkueen ankkuri, kun koekierroksessa on sentään 95 metriä. Ruotsi putoaa taulukossa viimeiseksi. Sieltä se ei enää ensimmäisen kierroksen aikana pysty nousemaan, kun Kazakstanin Kolmakov hyppäsi sentään 103 metriä. Venäjän Dmitri Chelovenko 99,5 metriä koekierroksella, hieman tulevat sukset nokkaa kohti. Ja niin siinä käy, ettei tässä pituutta tule tarpeeksi.
men inte så mycket mer än det. Finland alltså 9,7 poäng för Japan och till och med Laitinen. Dimitri Tselovenko 54. normaalimäen kilpailussa ja vain 58,8 pistettä, 91 metriä hypyn pituus. Sitten sveitsiläisten Sylvain Freiholt, Sveitsi, seitsemäntenä. Sveits ligger där på en sjunde plats. AP Nikkola valmistautuu toiselle kierrokselle. Ja niin lähtee Sylvain Freiholt, seitsemäs normaalimäen kilpailussa, 115,5 metriä. Freiholt on ollut täällä pirteä, esittänyt hyviä hyppyjä, mutta nyt on hyppy ikään kuin hieman jäykän näköinen. Joo, Sylvain, nyt tää lähtö on vähän tämmönen heittäytymisen tyylinen ja hänellä on hyvin tämmönen suksen kannat ristissä, hän lentää ja rinta kaarella voimakkaasti. Se on vähän jännittyneen näköinen, että saisi olla hivenen rennomman näköinen tuo ilmalento ja näin siihen ehkä tulisi vielä enemmän tämmöistä eläytymistä, joka sitä auttaa hyppääjää jokaiseen pieneen ilmavirtaukseen kautta hyödyntämään pituutta. Frank Salvi lähettää sitten Ranskan edustajan Nicola Desumin ankkurin ilmaan. Desum, joka on hyvä liitäjä ja hyvä alastulossaan yli 120 metriä, joten Ranskan joukkueella on oikea mies ankkurina. Desum parantaa koekierrokselta silloin 115,5 metriä, nyt 121,5 metriä. Hyvä hyppy Nicola Desumilta. Halonen arvostaa 19,5. Tämä on todella hyvä, rauhallinen, ja tätä on paljon kehuttu Desumin hyppyä, että se on hyvin, hyvin siistiä meininkiä. Siellä on peukalat nätisti reisien päällä ja todella hallitusti lennetty alusta loppuun. Telemark on hyvä. Hieman vaikuttaa siltä, että Desumille on tuollaiset maalivahdin hanskat käteen. Kyllä niissä vähän leveämmät sormet on kuin normaali hansikkaissa. Näytti ainakin siltä. Suomen joukkue odottaa Ahosen satsausta. Jakub Suhacek kuitenkin Tsekin joukkueen viimeisenä miehenä ilmassa. Ei ole Suhacekinkaan lennossa sitä komeutta, mitä joskus silloin tällöin väläyksenomaisesti on nähty. 101,5 metriä koekierroksella. Suhacek oli pettynyt normaali mäen kilpailun jälkeen vasta 30. 102,5 metriä. Ja kärkijoukkueiden ankkurithan ovat Suomella Janne Ahonen, Japanilla Hiroya Saito, Norjalla Lasse Otteseen ja Itävallalla Andreas Kolberger ja yksi kovimmista puolalaishyppääjä 19-vuotias Adam Malys. Tällä kaudella jo hyviä esityksiä maailmankapin voittoon asti, mutta nämä olivat tuolla Euroopan ulkopuolella Japanin mantereella, Japanin saarilla, ja Malys näissä maailmanmestaruuskisoissa toistaiseksi ollut vaisu. Tämä hyppy ei tee siihen määritelmään poikkeusta. Onnittelut myös Mika Laitiselle, Pekka Lampiselta, joka suksia huoltaa. Ja niin. Tulee vuoroon Slovenian ankkuri, 17-vuotias Primož Peterka, 200 metrin kerho on hypännyt kulmissa, mutta sen jälkeen kunto on kadonnut. Peterka ei ole esittänyt täällä ennen tätä mitään. Nyt tulee yli 120 metrin ja on jälleen palannut suurin piirtein sille tasolle, millä maailmankapin kilpailujen jälkeen jäi. Se oli lähellä nyt sitä samaa, mitä Primož parhaimmillaan pystyy. Tehokas, eleetön ponnistus. Vähän myöhäisellään kuitenkin hän on pystynyt parempiinkin hyppyihin. Lento on mallikas. Vähän suksi vielä kantaa tuohon telemarkkiin, mutta se on kuitenkin hallittu, että siinä ei ole vaaraa kaatumiseen. Sata 121,5 metriä.
pisteet 119,7. Viisi miestä tornissa. Dieter Tooma, Andreas Kolberger, Janne Ahonen, Lasse Ottesen, Hiro ja Saito. Ja Dieter Tooma, joka ei saa vihelyskonserttia yleisöltä, sillä sen verran sitä on psyykattu nyt, että Toomaa kannustetaan. Ja Tooma tulee pitkällä ja näyttää siltä, että nyt puhkeaa melkein 130 metrin viiva. No jää se 129 metriin ja onhan täällä myös telemarkin tyylistä alastuloa nyt Toomalla. Ei aivan. Kyllä Tooman ponnistus on sitä luokkaa, että hän on tämän porukan yksi parhaista ponnistajista. Ja tällä hetkellä hän vie hyvin tasapainoisesti hyppyä eteenpäin. Aikaisemmin hänellä oli vaikeuksia, vähän keinahteleva toi alkulennon osuus, mutta nyt se on hyvin tasapainoinen ja rauhallinen. Hän hallitsee todella hyvin tämän tilanteen nyt. Kilpailun pisin hyppy 129,5 metriä. Kolberger, Ahonen, Ottesen, Saito. Olot ovat hyvät. Lumisade on kaikin puolin lakannut ja aurinko pilkottaa harvan pilviverhon takaa. Andreas Kolberger, 117 metriä koekierroksella. Goldi, joka oli kolmas normaaliväessä. Tooma putosi 22. Itävalta, Suomi, Norja, Japani jäljellä. Ja Goldi Itävallan ankkurina. Huikean näköistä lentoa jälleen Goldilla. Mutta pituutta olisi saanut tulla enemmän. 10 metriä. Hän jää melkein 10 metriä. Enemmänkin hän jää Dieter Tooman hypystä. Goldin ponnistus jää aika tarkalle. Kyllä hän hyvin tuolla ilmassa tsemppaa ja yrittää ujuttaa hyppyä. Koko ajan vähän hartioilla tekee työtä, mutta se ei vaan kannu. Ennen kolmea viimeistä joukkuetta. Itävalta 438,2 pistettä. Saksa 6,1 pistettä jäljessä. Sitten kolmantena Slovenia jo 27 pinnaa jäljessä. Ja Hannu Lepistö jälleen merkki. Ja sieltä lähtee maailmanmestari, 19-vuotias lahtelainen Janne Ahonen. Ja vain 102,5 metriä koekierroksella, mutta varaa on vaikka mihin. Janne Ahonen ei kuitenkaan onnistu tässä hypyssään. Jää alle 120 metrin. Ja siinä missä kolme edellistä suomalaista venyi, niin nyt ei kyllä Janne Ahosen hyppy lähtenyt sinne minne pitää. Ei ponnistuksen ajoitus oli myöhällä ja se on oikeastaan se syy, mikä tässä alussa vaikuttaa. Janne kyllä vie hyppyä sen, mikä tuossa on vietävissä enää, mutta potku ei osu kohdalleen, niin vaikeuksia on. Siinä olivat Lepistön mietteet Jannen hypystä. Suomi kuitenkin johtaa 26,6 pisteen erolainen Itävaltaa, kun Lasse Ottesen lähtee vauhtiin vain 92 metriä koekierroksella, mutta silloin hirveän lumimyrskyyn nyt kirkkaalle taivaalle, mutta epävarman näköinen on Ottesenin lennon lähtö, eikä sikään ole pitkä. Suomi säilyttää kärkiaseman tämän Ottesenin hypynkin jälkeen. Jäljellä enää Japanin Hiro ja Saito, ja sen jälkeen ensimmäinen kierros on ohi, ja Saiton pitäisi hypätä. Hänen pitäisi hypätä kohtuullisesti pitääkseen Suomen takana ensimmäisen kierroksen jälkeen. 112,5 metriä Lasse Ottesenille. Ottesen, joka voitti Norjan Isonmäen mestaruuden. Japanilla voittaja oli Harara yhdessä Yasusakin kanssa, mutta nyt viimeinen mies ensimmäisellä kierroksella. Hiro ja Saito lähtee vauhtiin 109 metriä vai koekierroksella. Ja Saito hyvin on siellä käsisaumalla ja tulee pitkälle 120 metrin viivalle, mutta riittääkö tuo hyppy viemään sitten Japanin Suomen edelle? 120 metriä on hypyn pituus, Ahosella siis 114,5. Ja menee kärkeen 0,2 pisteen erolla ohi Suomen. 120 metriä ja tyylistä 19,5. 18,5kin tulee kerran. Näin Japani niukin naukin 20 pisteen erolla ennen Suomea tällä Saiton kierroksen päättäneellä hypyllä. On todella jännittävä kilpailu kaiken aikaa ja tässä pisteerot on niin pieniä, että toisella kierroksella voi tapahtua ihan mitä hyvänsä. Siinä on viisi joukkuetta aika lailla klimpissä. Siinä on sen verran pieniä eroja, että ei kenenkään passaa missata kovin rankasti. Niin.
Japani siis johtaa 465 yhteispinnat. Suomi on 20 takana. Sitten on kyllä jo eroa 26,6 pistettä Suomen ja Itävallan välillä. Tässä Japani, Suomi, Itävalta, Saksa, Norja, Slovenia. Tiukka kilpailu ainakin kahden kärkimaan osalta. Mäkikisan alun viivästyksen vuoksi kakkosen iltaan on tehty aikataulumuutoksia seuraavasti. Kello 18.15 alkaa pikku kakkonen. Kello 18.45 saadaan uutisia ja niiden jälkeen talvisia noin kello 19. MM-kisakooste nähtiin jo mäkikisaa odoteltaessa, joten talvisia jälkeen kello 19.05 alkaa akuutti, jossa siinäkin puhutaan hiihdosta ja astmalääkkeistä. Sen jälkeen ilta jatkuu ennakkotietojen mukaisesti. Ensimmäinen kierros on ohi ja suomalaisittain tämä meni hyvin. Tämä meni oikeastaan paremmin kuin odotettiin. Tietysti Jannen hyppy oli lievä pettymys, mutta eiköhän siihenkin toisella kierroksella tule lisää potkua. Joka tapauksessa norjalaisten osalta voidaan sanoa, että viides tila ei varmasti tyydytä aivan täysin Norjan valmennusjohtoa, Trondjöran, Pedersen ja kumppaneita. Joo, kyllä kai jollakin tavalla tämä oli ennustettavissa, että tämän suuntaista tämä esimerkiksi viiden ensimmäisen joukkueen kohdalla on, että jotakin tähän tyyliin, että siellä kärjessä tulevat olemaan Japani, Suomi, Itävalta, Saksa, Norja, jotakin näin voisi hyvin kuvitella, mutta ehkä Jannen hyppy todellakin oli meidän joukkueessa semmoinen pettymys ja Japanin joukkueessa Okabe oli selvä pettymys, että hänen hyppyään odotettiin paljon pidemmäksi, mitä se sitten oli. Niin, koko kilpailun kannalta kuitenkin oli erinomainen asia, että ensimmäinen kierros saatiin viedä hyvin läpi tässä. Sääolot olivat suurin piirtein stabiilit koko kierroksen ajan. Joo, olot ei vaihdellut kovinkaan ratkaisevasti, että kyllä se enemmänkin oli nyt miehistä kiinni. Ja senpä takia tässä juuri nämä miesten tekemät sitten suoritukset tulivat ratkaisevaan osaan. Ja tämä vaikuttaa hyvin mielenkiintoiselta, vaikka tuossa nyt pisteeroa on. Kuinkas paljon tuossa nyt on Japanin ja Norjan välillä on 42,6 pistettä, niin siitä huolimatta suuremmilla mokilla niin ei ole tilaa. No niin, ja nyt siirrymme sitten haastattelupisteeseen täältä selostamosta. Päävalmentaja Hannu Lepistö, lyhyt analyysi poikien suorituksista ensimmäisellä kierroksella. No lyhyesti sanottuna, että viimeiseen hyppyyn saakkahan meillä meni hyvin, mutta Ahosen Janne pikkusen petti, että ei tosi nyt ollut tuulirakokaan niin hirmu hyvä, mutta ei nyt huonokaan, että Jannen hyppy ei ollut nyt ihan sitä luokkaa kuin Pikkumäessä. Mutta mikä siinä sinun mielestä kiikasti? No se tuli tuolta sen verran ohi tuolta hyppyriltä, eli myöhästy ponnistus. Mutta sillä ei varmaan ole mitään tekemistä sen kanssa, että siirryttiin pienestä isoon mäkeen. Kyllähän Janne näistä suuristakin lentää osaa. No paremminkin. Jannehan on isojen mäkien mies, mutta se nyt vaan ei onnistunut toi hyppy ihan 100%, niin jäi vähän lyhyen. Uskotko, että maailmanmestarin kantti kestää siinä vaiheessa, kun ratkaistaan maailmanmestaruutta mahdollisesti sitten viimeisellä hypyllä? Kyllä uskon. Miten luulet tämä Suomi-Japani taistelu, miltä asetelmat näyttävät toiselle kierrokselle lähdettäessä? Kummalla on vielä petrattavaa? No uskon, että molemmilla. Mutta kumpi nyt petraa enemmän, niin se voittaa mestaruuden. Näinhän se on. Kiitos. Kiitos. Niin, kilpailu on jännittävä ja juuri nyt olosuhteet näyttävät hyvältä. Ja teille katsojille tiedoksi, että kilpailu on siis siirretty moneen otteeseen lumisateen vuoksi, mutta nyt olosuhteet ovat hyvät. Suomella on yksi tuomari mukana tässä kilpailussa. Arvostelutuomarina toimii Suomen Niilo Halonen. Minua hiukan vanhemmat katsojat varmasti muistavat Niilo Halosen omalta hyppyuralta. Sitten myöhemmin Nikke toimi Suomen mäkimaajoukkueen päävalmentajana silloin Jari Puikkosen ja Matti Nykäsen aikoihin. Ja nyt täällä Trondheimissa Nikke on tuomaritornissa.
Näissä kisoissa arvostelusta vastaavat muun muassa olympiahopeamitalisti Skuo Välistä Niilo Halonen ja Sapporon olympiavoittaja Yukio Kasaya. Menkäämme tutustumaan lähemmin tuomarityöskentelyyn. Niin olemme täällä kaikkein pyhimmässä, missä nämä mäkihypyn arvostelut tapahtuvat. Ja tässä on herrasmiesten rivissä ja viimeisimpänä herrasmiehenä täällä on Niilo Nikke Halonen omassa lossissaan tällä kertaa tuomarina E. Niilo Halonen, mitä tähän arvostelutuomarin tehtävään nykyisin kuuluu? No, tietysti tärkein tehtävä on hypyn arvosteleminen tuolta hyppyrin pöydältä aina tuonne vastarinteeseen. Ja siinä on tiukat säännöt, minkä mukaan me näitä pisteitä annetaan. Niin, tämä arvosteluhan on vuosien saatossa jonkin verran muuttunut. Ja kun näitä tekijöitä aikaisemmin oli aika paljon, mitä tuomarin piti havainnoida, niin niitähän on radikaalisti viime vuosina vähennetty. Joo, kyllä yleensä tässä sääntökirjassa on melkoisen vähän itse tästä hyppyarvostelusta. Paljon enemmän muuta asiaa siinä on. Hyppyarvostelun meillä on aika pienet marginaalit siinä, missä pystytään liikkumaan. Hypyn aikana tuomari arvioi kahta asiaa, ilmalentoa ja alastuloa. Ilmalennon virheistä maksimivähennys on 5 ja alastulosta 4 pistettä. Nämä vähennykset tuomari näppäilee koneella. Tämä laatikko tässä on melkoisen yksinkertainen. Eli tietysti ensin kun hyppääjä tulee, meillä on listat, joissa listassa on myöskin ilmalento, alastulo, kaatuminen ja kokonaispisteet. Ne meidän täytyy ensin kirjata paperiin, ettei ne missään tapauksessa jää pois. Sen jälkeen me painetaan täältä esimerkiksi ilmalennosta vähennän hyppääjältä 1-2 pistettä, painan nappulaa 2. Alastulosta vähennän 3 pistettä, painan 2 ja 1 on 3 pistettä. Ei kaadu, painan enteriä, siitä tulee lopulliset pisteet, eli meillä on aikamoiset kiireet täällä. Eli nykyinen arvostelutuomari on ikään kuin pisteiden vähentäjä? Se on puhtaasti pisteiden vähennyksiä, jotka säännöissä on aika tarkasti tai erittäin tarkasti mainittu. Minkälainen teidän arvostelutuomareiden yhteispeli on? Miten te keskustelette näin ulkona kilpailuista, miten olette mitäkin hyppyä ja hyppääjä arvostelleet? No, meillähän on aina nämä harjoituslistat, joihin me sitten sovitaan, että esimerkiksi numerosta 20 numeroon 60 arvostellaan ihan niin kuin kilpailuissa. Ja sitten kierroksen jälkeen me katsotaan, että miten me ollaan päästy, ollaanko lähellä toisia, onko isoja heittoja. Ei se tarkoita sitä, että kaikkien tarvii aina olla samalla linjalla, mutta niin kuin mä aikaisemmin sanoin, niin nämä rajat näissä on aika pienet, mistä liikutaan. Paljon on puhuttu myös siitä, että näissä alastuloissa hyppäjät pystyisivät ikään kuin tekemään tällaiset valenapit. Meneekö se tuomarilta läpi? No, saattaa olla, että menee, mutta jos ajatellaan, että hyppäjän nopeus siellä alastulohetkellä on noin 30 metriä sekunnissa. Ja se pitäisi nähdä todella hyvin, että siellä tehdään se alastulo. Se voi mennä, mutta kyllä väittäisin, että tuomarit ajan tasalla ovat. Ja varsinkin nyt, kun hypätään isommassa mäessä, niin se on huomattavasti helpompi katsoa kuin pienessä mäessä. Kuka sinun mielestäsi on tällä hetkellä maailman tyylikkäin mäkihyppääjä? No, en viitsi Janne Ahosta nimeltä mainita, mutta aika lähellä. Niin, tässä tunnelmia tuolta Suomen joukkueen huoltokopilta. Siellä tehdään tiukasti työtä, suksia pannaan kuntoon ja tietysti ajatukset ovat jo tiukasti toisen kierroksen hypyissä. Siinä oli Pekka Lampinen, pisti poikien suksia kuntoon kopilla. Ja täällä stadionilla tunnelma on korkealla. Täällä tanssitytöt pitävät yleisöä hereillä ja lämpimänä. Tässä kilpailussa tuuli on ollut melko tasapuolinen, näin ainakin tuolta selostuskopista arvioitiin, eli hyppäät ovat päässeet suurin piirtein samantyyppisiin tuulirakoihin. Mutta mäkihypyssä tuuli näyttelee erittäin suurta osaa. Katsotaan, kuinka tätä tuulta täällä mitataan ja ennustetaan. Mäkikilpailun johtajana toimii entinen hyppäjä Roar Sjärnen. Kilpailun johtotornissa tärkein tehtävä lankeaa kuitenkin Lars Inge Krobakille, joka sytyttää vihreän valon lähtöluvan merkkinä hyppääjälle.
Tämän jälkeen joukkueen valmentajilla ja huoltajilla on 15 sekuntia aikaa haistella sopivia etuvastaisia tuulia ennen kuin he antavat lähtömerkin kilpailijalle. Roback ei sytytä vihreää valoa sattumankauppana, vaan tarkkailee tuulen suuntaa tietokoneen antamana summana. Informaatiota on paljon tarjolla. Altogether we have 4 different wind sensors in the hill. We have a sensor all the way on the top of the 120 hill, all the way on the top. It's located above the inrun, which gives us a fairly good impression of how the wind conditions is in the area. Then we have a wind speed sensor at the takeoff, and we have one further down at the 60 meter in the 120 hill. On the screen here, I have the history. I can select how long history I would like to look at. So what I normally run is 1 hour to see how the trends are. But I could extend that to 24 hours if I want to know how it's been developing during the day. During the competition, we agree on a window where we're going to let the jumpers jump. Try to get the conditions as even as possible. As fair as possible. So in addition to the history, I also have a real-time monitor which shows me exactly what's going on in the hill at the moment. We have the vertical speed, which is showed on the analog meter, but you also have the digital reading. And then we have the direction, also in degrees, and then we have the vertical force. So based on this information, we try to get the jumpers out in fair conditions. Can you see also the future, the weather and the wind conditions? What can you say about the weekend's wind conditions? The weather forecast for the past days has been up and down. It says that we're going to have snow, and it's going to be a little bit more windy for the weekend. But in this area of the country, it changes really rapidly, and you never know what's going to happen the next day. We can have 3 different types of weather the same day. Niin, se täytyy myöntää, että sääolosuhteet todella vaihtelevat täällä nopeasti, ja sehän on nähty tänäänkin jo moneen otteeseen. Trondheimin kaupunki täyttää tänä vuonna 1000 vuotta, ja koska toisen kerroksen alkuun on vielä aikaa, niin meillä on aikaa piipahtaa Trondheimin kaupungilla, mutta katsotaanpa ensin, mitä tässä oikein tapahtuu. Täällä on jonkinnäköinen lepakkomies tekemässä hurjaa urheilusuoritusta. Hän nimittäin laskee tätä hyppyrymään alastulon rinnettä päinvastaiseen suuntaan. Ja ehjänä hän siitä selvittiin. Mutta nyt lähdetään katsomaan hiukan lähemmin Trondheimin kaupunkia. Thank you.
Sieltä tuli alas tornista mikrofoni, huulillaan Myyrbacken, mutta paljon kommentteja tänne kuulunut, mitä hän tuumi hypystään. Suomen joukkue rakentelee hiljalleen iskukykyistä ryhmää jälleen torniin. Olot edelleenkin ovat hyvät, mitä tulee sään. Yhtään lunta juuri tällä hetkellä taivaalta ei tule, päinvastoin. Ilma on hieman kylmenemässä ja kaikki valmiina toiselle kierrokselle. Vielä emme ole saaneet korviimme tietoa, milloin se mahdollisesti alkaa, mutta juuri tällä hetkellä lavaa lähtöpuomia. Siellä lasketaan ilmeisesti seuraavia koehyppääjiä varten. Arvioidaanpa, Janne, hieman näitä eri joukkueita, jos katsotaan Japanin joukkueesta. Funaki oli paras, hän keräsi 132,5 pistettä 127,5 metrin hypyllään. Mutta sitten Okabe ja Harada ja Saito eivät ehkä olleet aivan sellaisia, mitä odotettiin, eivät päässeet sellaisiin pituuksiin. Joo, ehkä voisi todeta, että Okabe oli selvä pettymys, niin kuin jo tuossa ehkä aiemminkin todettiin. Hän hyppäsi 114,5 metriä ja tosiaankin sai 106,6 pistettä. Harada on hypännyt suurin piirtein sitä, mitä hän hyppäsi nyt tässä kilpailussakin. Noin harjoitukset ja koekierrokset, koekierros nyt oli selvä lässähdys, mutta tuossa harjoituksessa hän on hypännyt juuri tämän tyyppisiä hyppyjä, mitä hän nyt tässä ensimmäisellä hyppäsi. Saito on hypännyt harjoituksessa paljon paremmin, mitä hän hyppäsi nyt varsinaisella kilpailukierroksella. Siinä lyhyesti Japanin joukkueen analysointi. Suomalaisista eniten pinnoja keräsi Jani Soinen, 126,5 metriä oli hyppy, ja pinnat 128,7. Nikkolasta 19,8 pistettä, Laitinen 109,2 pistettä ja Janne Ahonen, jolta toki odotimme suurinta pistekertymää, 107,1. Mutta kokonaisuutena kyllä tämä suomalaisten puolelta menee hyvän tiliin. Joo, kokonaisuus menee plussan puolelle, mutta kyllähän on selvää, että Jannen hyppy oli pettymys. Niin kuin päävalmentaja Lepistö sanoi, niin ponnistus tuli myöhässä ja se oli niin kuin se tärkein syy, joka vaikutti tähän hypyn lyhyyteen. Janne on hypännyt täällä loistavia hyppyjä isommia harjoituksissa. Janne on tämän pienemmän kilpailun aikana menettänyt oman suksiparinsa, eli sukset menivät rikki ja hän on hypännyt uusilla suksilla, mutta tottunut niihin erittäin hyvin ja hypännyt tosiaan harjoitukset hyvin. Laitisen Mika hyppäsi suurin piirtein sitä, mitä hän on hypännyt täällä harjoituksissakin, noin sinne 115 metrin tuntumaan, ja tämä hyppy ensimmäisellä kierroksella oli 116,5. Soinisen Jani hyppäsi sitä tasoa, mitä hän on harjoituksissakin hypännyt, ja se on mun mielestä hyvä merkki, jos ajatellaan Janin henkilökohtaista kilpailua sunnuntaina. Siinä Itävallan joukkueen Andreas Wiedholzel ottaa virvoketta ennen kilpailun toista kierrosta. Itävaltalaisista Stefan Horngaher oli se mies, joka keräsi vähiten pinnoja, eli 99,3. AP Nikkola vielä jäi tuossa mainitsematta, niin oli todella positiivista nähdä. AP:n painot oli hyvin ylämäessä, ne oli hyvin jalan päällä ja ponnistus oli tehokas. Ja se kannatti AP:n hyppyä tosiaan mukaville lukemille. Että oli kiva nähdä AP:ltä tuommoista ilosta meininkiä, kun hän palasi suksikopille, niin oli todella positiivinen. Ja toinen kierros alkaa kuin varkain, sieltä tulee Kazakstanin Stanislav Filimov toisen kierroksen hyppynsä. 89,5 metriä ensimmäisellä kierroksella, ja Kazakstanhan oli ensimmäisen kierroksen jälkeen 11. 262,3 olivat yhteispisteet, ja nyt niitä tulee niin, että yhteispinnet olivat 316,1. Yleisö huutelee täällä vielä omiaan.
puolikkaalla pykälällä kuulutuksen mukaan, tai meille tulee tiedon mukaan, lähtöporttia on nyt laskettu. Rickard Fröjer, ruotsalaisedustaja. Ensimmäisellä kierroksella Röjer 80, Fröjer 86,5 metriä. Ja Ruotsi viimeisenä 13 yhteispisteestä 52,7. Ja nyt vain 79,5 metriä. Puolikas lavan lasku vaikutti Fröjerin hyppyyn kohtalokkaasti. Sitten Venäjä. Valeri Stoljarov. Yleisö huutelee omiaan. Kilpailu on jo täydessä käynnissä. Toisen kierroksen ensimmäiset miehet ilmassa ja venäläishyppääjänä Valeri Stoljarov. 102,5 metriä Stoljaroville ensimmäisellä kierroksella. Ja Venäjä oli kilpailussa 12 tilalla ensimmäisen kierroksen jälkeen. 103 metriä tällä kertaa. Stoljarov, yhdistetty mies, on hoitanut mäessä, joukkuemäessä, hommansa tasaisen tyylikkäästi. Andreas Kytl, 110,5 metriä ensimmäisellä hypyllään ja Sveitsi seitsemäntenä ensimmäisen kierroksen jälkeen. Kytl ilmassa. Yleisö tekee aaltoliikettä Kytlin hypätessä, mutta Kytl epäonnistuu kyllä nyt toisessa suorituksessaan. Joo, tässä ponnistuksen suuntaus on huono. Hän työntää jalat voimakkaasti taaksepäin, jolloin hän ei saa parasta työntöä hyppyrin pöydältä. Sveitsin yhteispisteet Kytlin jälkeen 467,5. 2,5 pistettä enemmän kuin Japani, jonka toisen kierroksen hyppääjät eivät vielä ole tulleet. Jerome Gay, Ranska. 8 tilalla ja Gay keräsi heikoimman pistepotin ranskalaisille vain 82,6 ensimmäisellä kierroksella. Nyt 1,5 metriä pidemmälle, 103,5 metriä. Tšekin Jan Matura vuoroon. 117,5 metriä tämä yhdistetyn kilpailija. Hyvä hänenkin panoksensa Tšekin joukkueessa. Tšekki oli sijaluvulla 10, parempaakin joukkue varmasti olisi toivonut. Alle 115 metriin Maturan toinen hyppy. Tšekki 110,5 metriä Maturalle, 7 metriä vähemmän kuin ensimmäisellä kierroksella ja tyylistä 17,5-17. Yhteispisteet vievät Tšekin nyt kolmanneksi. Christian Dlugopolski, puolalaishyppääjä 92,5 metriin ensimmäisellä kierroksella, Puola 9. ensimmäisen kierroksen jälkeen. Dlugopolski ilmassaan vaappuvaan tyyliin ja juuri P-pisteen yli, 90 metrin yli, muutama metri siitä päälle. Lieneekö yleisö vielä huomannut, että koko toinen kierros on alkanut. 93 metriä Dlugopolskille. Aaltoliike käy kuumana katsomossa, mutta varmasti hiljenee, kun ensimmäiset huippunimet kuulutetaan tornista tulevaksi. Itävallalla siis ensimmäinen hyppääjä Hornkaher, Suomella Nikkola, Norjalla Lee ja Japanilla Funaki. Mutta nyt Robert Meglic, Slovenia. Slovenia oli 6. joukkueena ensimmäisen kierroksen jälkeen jo 53,8 pistettä Japania jäljessä. Meglic ensimmäisellä kierroksella 113 metriä, nyt metriä vähemmän 112. Vie kuitenkin Slovenian kärkeen 512,3 pistettä yhteensä Slovenialla. Kolme miestä Slovenian joukkueesta vielä toisella kierroksella jäljellä. Joukkue numero 9, Saksan joukkue ja Christoph Dufner.
Hänen hyppynsä oli pettymys, vain 108,5 metriä ensimmäisellä kierroksella. Eikä ole nytkään lentoa Dufnerilla. Ei ole Dufnerilla sitä potkua, mikä hänelle hyvissä hypyissä tulee. Että on hyvin vaisut ponnistukset ja vartalo nousee liian pystyasentoon. Toistaa ensimmäisen kierroksen hyppynsä 108,5 metriä. Tyylistä tulee 18. 3 × 18,5. Saksa johtoo 525,9. Ja sitten Stefan Honkaher Itävalta. Ensimmäisen kierroksen jälkeen kolmantena Honkaher. Eli myös lievä pettymys ensimmäisellä kierroksella. Varmasti isompi itävaltalaisille. Honkaher. Vaappuvan näköinen lento 110 metrin alle. 108 metriä suurin piirtein. 111 metriä Honkaherille ensimmäisellä kierroksella. Ja nyt 109,5. Itävalta siirtyy johtoon 535,8 pistettä Itävallalla yhteensä, kun toisen kierroksen ensimmäinen mies on tullut tornista alas. Ja nyt Ari-Pekka Nikkola. Esa Klingakin on tullut paikalle Hiihtoliiton toimitusjohtaja katsomaan, että Lepistöllä käsi kestää tätä liputusta, joka lähettää Ari-Pekka Nikkola vauhtiin. 121 metriä ensimmäisellä kierroksella, toinen samanlainen AP, niin Suomi on hyvin asemissa. AP tulee uljaasti ja nyt tulee pisin hyppy jälleen. 120 metrin luokkaa AP Nikkola tekee erinomaiset kaksi kilpailusuoritusta. AP voi olla tosi tyytyväinen omaan osuuteensa. AP:hen tämä joukkuemäki ei ainakaan kaadu. 120,5 metriä, vain puoli metriä vähemmän mitä ensimmäisellä kierroksella. Hyvä AP, siinä on sitä, nyt sitä vanhaa meininkiä, että ponnistus lähtee hyvään suuntaan ja hyvä vienti. Harmi, että tällä kaudella näitä joukkueen maailmancupin kilpailuja ei ole, koska näyttää siltä, että suomalaiset saavat hengen päälle joukkuekisoissa. On, ja AP:han on meidän yksi parhaita joukkuemäki hyppäjiä ollut aina. AP taitaa olla muuten maailmassa eniten joukkuemäen mestaruuksia. Ari-Pekalla niitä on 87, 89, 95 maailmanmestaruuskisoista ja olympiakisoista 88 ja 92. Huomat, niillä ei niitä ole yhtään. Norjalaisten ensimmäinen mies toisella kierroksella pettää pahasti. Pettää kyllä pahasti, 122 metriä. Ja nyt vihdoinkin tämä valtava mellastus, mikä katsomossa on, loppuu kuin leikaten. Norjalaisille suuri pettymys, Howard Lee ei pysty ensimmäisen kierroksen tasoiseen suoritukseen, vain 99,5 metriä. Kazuyoshi Funaki on viimeinen mies näistä ensimmäisistä hyppääjistä. 13 hyppääjää on tullut hetken kuluttua tornista alas ja sen jälkeen tiedämme tilanteen. Ja Funakista 27,5 metriä toiseksi pisin hyppy ensimmäisellä kierroksella. Pystyykö samaan? 21-vuotias japanilainen ilmassa tulee uljassa asennossa, mutta jää alle 120 metrin. Ei yllä edes Nikkolan lukemiin, joten suomalaiset ovat heti tämän ensimmäisen partin aikana ottaneet japanilaisten johtoa kiinni, joka oli siis 0,2 pistettä. Japani kakkoseksi 118 metriä Funakille hyppyyn pituutta, joten Nikkola hoiteli homman tosi tyylikkäästi kotiin. Funaki saa kuitenkin tyylipisteitä kaikilta 19,5. Suomi, Japani toisena 3,8 pistettä jäljessä, sitten Itävalta eroa jo 47,9 pistettä. Suomi johtaa AP Nikkolan hyvän esityksen jälkeen. Hyvä AP, kaksi todella upeaa hyppyä. Joo, hyppy rupeaa löytymään tässä, että mulla oli tuossa pieniä ongelmia harjoituksessa, mutta aina kun kisat tulee, niin se vanha kone rupeaa lämpenemään vasta silloin, että tää on kumma homma, että nää kilipolut tahtoo nykyään sytyttää. Minä olen kysynyt tämän sinulta jo useampaan kertaan, mutta minkä takia aina nimenomaan joukkuekilpailussa olet parhaimmillasi? No en minä tiedä, se on yksilöitähän tässä ollaan jokainen, joka hyppää tässä, mutta joukkue eteen niin sanotusti, mutta kyllä tämä yksilön homma kuitenkin on edelleenkin, että kyllä tässä niin kun, nämä on takana kaikki mitä siinä. Tiukka taistelu Japanin kanssa, millainen oli tunnelma tornissa ennen hyppyä? No hyvä tunnelma, että mä kehun vähän poikaa, niin poika vähän lämpeni. Hyvä näin, kiitoksia. Kiitos.
Ja sitten Jonas Westberg, toiset miehet toisella kierroksella jokaisesta maasta vuorossa. 4 hyppääjää kustakin 13 maasta, hyppää 2 kierrosta. Yhteissumma ratkaisee joukkueen maailmanmestaruuden. Ja todellakin Nikkolalla maailmanmestaruuksia 3 kappaletta, 87, 89, 95 ja olympiakultaakin 88 ja 92. Ja vieressäni istuu mies, joka siinä olympiavoittojoukkueessa oli mukana vuonna 88. No oli kiva kuunnella AP:n kommentteja tuosta psyykkauksesta. Aina siellä voi vähän jotain pientä mukavaa lämmittelyä suorittaa tuolla tornissa ja kun siellä keskusteluja käydään, niin ja siinä voi tosiaan toinen ottaa sen niin kuin sen verran tosissaan, että tulee vähän sitten liika yrittämistä tuohon varsinaiseen hyppyyn. Ja saattaa olla, että Funakin hyppy vähän häiriintyi siitä, mutta ei tietenkään AP sitä ole suorittanut väärässä paikkaa, vaan se on siellä jossakin taustalla, jossain lämmittelyn vaiheessa, niin semmoinen sopiva positiivinen kommentti, niin se on aina paikallaan. Ja Janne Ahosen pitäisi Otteseenia ja Hiroja Saitoa hieman lämmittää. Uusi kypärä Jannella päässä ja uusin ilmein lähtee Janne Ahonen viimeisenä suomalaishyppääjänä torniin. Niin näistä lämmittelyistä kai kuuluisin on se, kun Jens Weissflog konnitteli Japanin joukkuetta Lillehammerin talviolympialaisissa jo varmasta voitosta ennen viimeisiä miehiä. Ja kun Harada oli Japanin joukkueen viimeinen mies, niin huonostihan siinä kävi. Joo, sitähän ei tietenkään voi sanoa, että onko se syy siinä, mutta siitä on sillä mahdollisesti pieniä vaikutuksia hyppääjään, että riippuu vähän hyppääjätyypistä, että miten tämmöinen vuorovaikutus tuolla ylhäällä vaikuttaa. Bruno Reuteler epäonnistuu Sveitsin joukkueessa. Vain 93 metriä, jos ensimmäisen kierroksen jälkeen näemme hymyilevän Brunon, niin nyt oli kyllä aika apean näköinen ilme. Ja joukkuekilpailussahan se merkitsee todella paljon, koska sitten on selittämistä illalla muille joukkueen jäsenille. Ranskan Lucas Chevalier, 104,5 metriä ensimmäisellä kierroksella. Parempaankin Chevalierilla on mahdollisuuksia, mutta ei onnistu joukkuekilpailussa. Chevalier, Ranskan valmennusjohtoa, Frank Salviita ja kumppaneita tyydyttävästi. 3,8 pistettä siis ensimmäisten miesten jälkeen suomalaisten etumatka Japaniin. Suomi käänsi ensimmäisen hyppypartin jälkeen homman edukseen. 0,2 pistettä oli eroa ensimmäisen kierroksen jälkeen ja toiset miehet tornista alas. Roman Krenek, tsekki, 98,5 metriä. Ensimmäisellä kierroksella tsekki yllättävän huonosti vasta 10. joukkueen mäessä. Renekin veljeksistä Roman, 33. normaalimäessä paremmin kuin velipoika Robert. Mutta ei ole toinenkaan hyppy tyydyttävääkään luokkaa. 98,5 metriä ensimmäisellä kierroksella. Ja nyt Renekille metri vähemmän, 97,5. Tsekkiläiset ovat myös joukkueena olleet tänä kautena vähän vaisuja. Että en tiedä mistä sitten johtuu, mutta jostain syystä heidän kokonaispanoksensa on ollut aika vaisua koko kauden ajan. Puolan Robert Mateja, 118,5 metriä. Hyppäsi koekierroksella saman mitan, mutta nyt aivan kumpuun tämä hyppy. Puolalaistenkin osakkeet putoavat. Eivät ne toki olleet ensimmäisen kierroksenkaan jälkeen kovin korkeat, 9. Puola ja yli 60 pistettä kärkeä jäljessä. 10. puolalaisten joukkue Matejan vain 88,5 metrin hypyn jälkeen. Ja kärkijoukkueet tulevat jälleen vuoroon, kohtaan toinen kierros saatu puoliväliin. Rovnik, Schmidt, Hölvar, Soininen, Jökelsöi, Okabe. Slovenia, Saksa, Itävalta, Suomi, Norja, Japani, siinä vielä maat, jotka ovat tornissa jäljellä toisista hyppääjistä. Ja Slovenian ensimmäinen mies, Jelko Kross, antaa merkin. Niin lähtee Slovenian hyppääjä. Ei löydä hän kormua tähän hyppyyn, slovenialainen Rovnik. 116,5 metriä ensimmäisellä kierroksella, nyt jää huomattavasti näistä pituuksista. 17,5
ei edes 100 metriä, 99,5. Slovenian asemat eivät tästä kohene. Ja joukkue numero 9, Saksa. Ja edelleenkin nuori 18-vuotias Martin Schmidt. 116,5 metriä, tyydyttävästi hoitaa oman osuutensa. Ensimmäisellä kierroksella hyvällä vauhdilla Martin Schmidt. Vain 110 metrin luokkaa on hyppy. 111 metriä. Jonkin verran tämä lavan pudotus puoli astetta vaikuttaa hyppyjen pituuksiin. Joo, aina mitä hiljaisemmalle nopeudelle mennään, sitä merkittävämmäksi tulee toi ponnistusvaihe ja sen hoitaminen sillä tavalla, että ilman vastus olisi mahdollisimman pieni eteenpäin mentäessä. Martin Hölvard, 116,5 metriä, tyydyttävä suoritus tältä vuoden 1991 nuorten maailmanmestarilta ja olympiahopeamitalistilta, mutta nyt tulee hänkin aika lyhyen hypyn. Viime aikoina emme todellakaan ole nähneet sellaisia suorituksia, jonka A.P. Nikkola tähän samaan rakoon heitti 120,5 metriä ja Funakista 18 metriä. Nyt vain vaivoin yli 100 metrin, 100,5 metriä Hölvardin osuus kilpailussa Itävallan hyväksi on päättynyt. Saksa on siirtynyt Itävallan ohi toisten miesten jälkeen. Ja nyt sitten Jani Soinin 126,5 metriä ensimmäisellään. Soini sen viimeinen hyppy tässä joukkuekilpailussa uljaan näköisesti. Soikka tuo hypyn pitkälle ja näihin oloihin se on loisto hyppy. Jani Soininen räväyttää jälleen 120 metrin viivan siellä puhki. Ja kyllä on ollut tässä vähän aikaa sellainen olo, että näinkö hypyt jäävät lyhyeksi, mutta 123,5 metriä ja Soikalle jopa Haloselta 20 pinnaa. Oli kova suoritus Janilta tähän paikkaan. Siis tässä on ollut nyt hivenen myötäisiä nämä pienet vireet, mitä täällä on. Ja se on osittain varmaan vaikuttanut näiden vähän heikompien hyppäjien suoritukseen. Mutta Soikan hyppy on nyt tällä hetkellä niin hyvässä mallissa, että hän saa todella mahtavia lähtöjä. Jalkatyö on todella puhdas hyppyripöydällä ja hypyn vienti on todella hyvä. Erinomaiset kaksi hyppyä suomalaisilta Ari-Pekka Nikkolalta ja Jani Soiniselta ja Lepistön Hanski ja Esa Klinga katsovat siellä tyytyväisinä toinen toisiaan. Suomi johtaa 708,5 pinnaa, 83,8 pistettä eroa Saksaan, Itävalta 92,3 pisteen päässä, sitten Slovenia ja Japani viidentenä 128,6 pistettä jäljessä Suomea. Juuri tällä hetkellä kaikki näyttää hyvältä. Suomi, joukkueen maailmanmestaruuskisojen menestynein maa, 5 kultaa, 1 hopea, 1 pronssi. Ja kun puoliväli on toistakin kierrosta menty, suomalaisittain osakkeet ovat hyvät. Mutta sen sijaan Norjan joukkueen osakkeet menevät vaan alaspäin. Että tässä Norjalla kyllä on tosi heikosti käynyt tällä hetkellä. Okabe vielä jäljellä, sitten on tämä rynnistys puolivälissä ohi ja Soikka katselee torniin. Suomen johto 83,8 pinnaa Saksaan. Norja ei noussut kovinkaan ylös tuolla äskeisellä Jökelsön hypyllä. Ja sitten lähtee Okabe, jolla on mahdollisuuksia viedä Japani, mutta ei, epäonnistuu. Takanobu Okabe tulee lyhyen hypyn ja suomalaisten asemat ovat todellakin nyt. Ne ovat niin kovat, että ihmeitä täytyy tapahtua, jotta tässä kovin alas enää pudotaan. Okabe vain 109 metriä siinä, missä Soininen hyppää 123,5 metriin. 677,1 japanilaisten yhteispisteet. Japani siis nousee kakkoseksi. 31,4 pistettä on ero. Kun ennen toista kierrosta ero oli Japanin hyväksi 0,2 pistettä. Ensimmäisten miesten jälkeen Suomi johti 3,8 pisteellä. Ja nyt toisten hyppäjien jälkeen Suomi johtaa 31,4 pisteellä Japaniin nähden. No niin, Jani, kaksi todella upeata hyppyä. Kerro hyppyistä, olivatko ne lähes täydellisiä? No eka oli vähän parempi, toisessa pikkasen yritystä ja potku myös, mutta ei se paha olla.
Ilmeisesti olosuhteet ovat melko hankalat tällä hetkellä. Mäki on aika tyhjä. Joo, mutta onneksi on suurin piirtein samanlainen kaikille. Että näyttäisi, että tuo keli ei vaihtele. Se on ihan hyvä. AP kertoi tuossa vähän lämmittäneensä Japanin kaveria. Minkälainen teidän hermotaistelu oli tuolla tornissa? No ei meillä oikein ollut. Kyllä sinne muutaman kerran mulkastiin, mutta siihen se sitten jäi. Mutta ilmeisesti sekin mulkaisu tehosi OKP. Näköjään. Hyvä, jäädään jännittämään, miten pojat tulevat tornista alas. Jep. Siellä jännittää koko Suomen mäkijoukkueen johto ja hiihtojoukkueenkin johto tornissa. Tilanne on hyvä. Ja sitten kolmannet miehet. Jan Halvarsson, Ruotsi. Ja tässä välissä kävi Janne niin, että huomia vedettiin yksi pykälä ylöspäin, eli 8,5 on nyt lähtölavan numero. Joo, ja eti nopeuksiin se näytti vaikuttavan, eli 89,2 oli nopeutta. Nousua noin puolisen kilometriä. Kyllä oli Jani Soinisenkin hypyissä sitä lentoa, mitä harjoituksissa on nähty. Ja kun kahteen kertaan sekä Ari-Pekka Nikkola että Jani Soininen ovat hommansa hoitaneet kiitettävästi, erinomaisesti, niin suomalaisten johto on siis 31,4 pistettä, kun kaksi miestä kustakin maasta vielä jäljellä lähes kaikilta joukkueilta. Alexander Folkov, venäläishyppääjä, ei nosteta kisakatsomon tunnelmaa kovin korkealle lyhyellä hypyllään. Suomi, Japani, Saksa, Itävalta, Slovenia, Norja kuudentena. Siinä kuuden kärki, kun toinen kierros on edennyt yli puoliväli. Sveitsin Marko Steinauer vuoroon. Steinauer oli pettynyt 97 metrin hyppyynsä ensimmäisellä kierroksella. Ja Sveitsi on siksi uuden kärkimaan ulkopuolella, vaikka odotukset olivat kovat. Sveitsiläisten sijoitukset normaaliväen kilpailussa olivat lupaavia, jopa mitalimahdollisuuksiakin antavia, mutta isoon mäkeenhän näitä suoraan ei voida verrata ja vetää siitä johtopäätöksiä. Steinauer kuitenkin 8 metriä pidemmälle, ehkä siinä vieläkin pidemmälle olisi pitänyt tulla Steinauerin tällä lähtölavan kohottamisella. Ranskan Didier Molard. 104,5 metriä vain ensimmäisellä kierroksella. Ranskalainen normaalimäen MM-kisan kuutonen. Alle 110 metrin tulee toinenkin hyppy. Hieman pidemmälle mitä ensimmäisellä kierroksella. Eipä olisi uskonut noin 1,5 tuntia sitten, että ylipäänsä tätä joukkuemäen kilpailua hypätään. Nythän olot ovat mitä ihanimmat, otollisimmat Trondheimissa mäkikilpailun läpiviemiseksi. Niin on ollut kyllä kovin vaihtelevat kelit täällä koko aikana, että auringonpaisteesta lumisateeseen, vesisateeseen, todella yllätykselliset kelit. Jaroslav Sakala, viimeinen hyppy häneltä joukkuemäen kilpailussa. Sakala on tyylikäs lentäjä ja tyylikäs tekemään alastulot. Tyylipinnoja tulee, mutta metrejä ei nyt kerry hänen hyppyihinsä. Ponnistus on jollakin tavalla vähän vaisu, että ilmeisesti jalat eivät ole siinä kunnossa, että hän pystyisi toteuttamaan sen potkun keulalla, mitä hän haluaisi. Sakalan hypyn pituus 107,5 metriä ja hänen yhteispisteensä 173,9. Wojciech Skupien 100,5 metriä puolalaiselle ensimmäisellä kierroksella, ja siinä on videolta katsomista, että mikä siinä meni pieleen, koska koekierroksella jyppenäytti 119,5 metriä. Nyt Skupien on tyylikkään näköisessä lentoasennossa, mutta ei edelleenkään tule kovin pitkälle mäessä, jossa ennätys on siis 137 metriä. Arve Vårvikin norjalaishyppääjän parin vuoden takaa hyppäämä kova noteraus. 104,5 metriä Skupienin hypyn pituudeksi ja 18,5 kerran 18. Slovenia, Peter Sonta. Slovenialainen ilmaan. Hyvät ovat vauhdit hänellä.
vaappuvan näköinen ilmalento, alastulo on hyvä. Ensimmäisellä kierroksella 100,5 metriä. Tuomarit hyvittävät 18 pisteellä slovenialaisen lentoa. 107,5 metriä pidemmälle mitä ensimmäisellä kierroksella, ja Nikki Halonen antaa jopa 19. Hans-Jörg Jägler. Saksa taistelee kovasti kolmannesta tilasta Itävallan kanssa, ja jos Jägler onnistuu, asiat ovat hyvin pysty. Lentoasento Jäglellä tuo sen yllättävän pitkälle loppujen lopuksi. Kyllä, yllättävän pitkälle hän lentää, vaikka lentoasento on tuommoinen roikkuva ja V on vähän puolittainen. Jalkapotku hyppyripöydällä on hyvä. Se on se syy, millä hän todennäköisesti tulee lentämään näin kauas, että tämä varsinainen lentäminen ei ole kyllä tehokasta. 19, kerran 18, kerran 18 ja puoli ja 201,4 Hans-Jörg Jäglin yhteispisteet, hypypituus siis 113 metriä. Itävalta, Suomi, Norja, Japani, siinä neljä maata vielä jäljellä, kolmannet miehet tornista toisella kierroksella tulossa, Andreas Wiedhölzl, 119,5 metriä itävaltalaiselle. Wiedhölzl on ollut täällä positiivinen. Jää alle 120 metrin, ei siis yllä siihen pituuteen, jonka Jani Soininen esitti toisen kierroksen pisin hyppy, 123,5 metriä. Loistava hyppy Soiniselta, juuri sellainen, joita Soikka osaa. Ja lauantain Isomäen kilpailua varten sekä Nikkola että Soininen hyvät hypyt. Ja Wiedhölzl 114,5 metriä. Ja nyt nämä naapurukset katselevat, mitenkä hoitaa Mika Laitinen osuutensa. Laitinesta 16,5 metriä. Ensimmäisellään Laitinen tietää vastuunsa. Maailmanmestari vuodelta 1995 Suomen joukkueen arvokkain hyppääjä. Ponnistus on hyvä. Laitinen tulee pitkälle. Jälleen Suomi onnistuu. Hurraa! Jee! Siinä se on. Mika Laitinen on kunnossa silloin, kun tarvitaan. Joukkuemäki sytyttää jälleen suomalaiset uskomattomaan suoritukseen. Nyt tämä on jo aika hyvin formussa. Mika Laitinen 123 metriä 19,5-19. Nyt Mika vei hyppyä todella hyvin. Tuo hyvä tehokas ponnistus ja siihen vielä hyvä hypyn vienti. Nyt on oikein miellyttävä nähdä, kuinka Mikakin löytää hyppyään. Ja hän osaa kyllä tehdä loistavia hyppyjä, kun hän vain pistää kaikkensa peliin. Ja tämä kaksikko voi todeta, että siinä oli tappisuoritus Mika Laitiselta toistaiseksi näiden kisojen hienoin suoritus. 123 metriä. Suomi johtaa 831,4 ovat yhteispisteet. Ja nyt Espen Bredeseen. Ensimmäisellä kierroksella Laitinen oli 6,5 metriä parempi kuin Espen. Espen 110 metriin. Bredeseen tulee huutomyrskyn saattamana lähelle 120 metriä. Parantaa hieman norjalaisten asemia, mutta ei uhkaa vielä millään tavoin suomalaisten johtoa, kun Masa Hikoharada, viimeinen mies kolmansista hyppääjistä toisella kierroksella jäljellä. 117,5 metriä. Espen Bredesenkin voi valmistautua tämän jälkeen tyytyväisin mielin Suurmäen maailmanmestaruuskisaan, joka on siis lauantaina. Vaappuva alastulo, 19,5-19 silti tyylipisteitä ja Norjan yhteispisteet 691. Ja Masa Hikoharada tulee vielä vuoroon. Ensimmäisellä kierroksella 115,5. Harada lentää tyylikkäästi ja pitää japanilaiset tässä taistelussa vielä mukana. Yli 120 metrin, 125,5 metriin ilmeisesti Masahiko Harada, joten ei ainakaan Masasta tule se mies, joka japanilaisista vaikuttaa niin, etteikö japanilaiset voisi saada tässä kultamitaliakin vielä, mutta pisteet eivät juuri tässä vaiheessa riitä kuitenkaan ohittamaan Suomea. 25,4 pistettä on tämänkin jälkeen suomalaisten jo. Marginaali, kun ankkurit ovat jäljellä. Hyvä hyppy Haradalta, 125,5 metriä. Masa on myös vahva ponnistaja ja onnistuu tässä todella hyvin tässä hypyssään. Ja sitten tullaan puolipykälää taas lavaa alasta viimeiselle miehelle. 25,4 pistettä suomalaisten johto.
kun viimeiset miehet ovat jäljellä. Ja sitten on Saksa, Itävalta, Norja, Slovenia. Ja Saksaan eroaa 102,8 pistettä ja Itävaltaan 108,1. Suomi on tiukasti tarrautunut kultamitaliin. Ja Mika Laitinen, onneksi olkoon, hienot suoritukset joukkuemäen kilpailussa. No niin, Mika. Se oli upea hyppy, varsinkin tämä toinen. Sinulla ei ole hyppy aivan parhaalla mahdollisella tavalla täällä kulkenut, mutta nyt tämä toinen oli parasta, Mika. No joo, kyllä se niinku koko ajan on tuo hyppy ollut siinä hilkulla. Ja onneksi nyt sitten tämä toinen vielä tässä, niin tuli vielä parempi kuin ensimmäinen, että hyvä näin. Kuinka se Jänne sanoi sinun koekierroksen hypystä, että siinä oli paras lähtö pitkään aikaan, minkä hän on täällä nähnyt? No joo, se oli varmaan oikeastaan koko tämän talven paras lähtö, että kyllä se siellä jossain on, mutta se vaan odottaa hetken ennen kuin se tulee ulos sieltä. Nyt näyttää siltä, että kulta saattaisi olla tulossa. Hoitaako Janne homman loppuun asti? No kyllä uskon, että Janne hoitaa homma, että aika pahasti pitää kääntyä, jos ei niinku tuo ykkössija säily, mutta toivotaan parasta ja totta kai aina pitää pelätä pahin. Näin tehdään. Kiitoksia. Hyvä, Mika. Pelko pois ja miehet mäkeen 107,5 metriä. Aleksander Kolmakov, Kazakstanin ensimmäinen tai viimeinen mies tässä kilpailussa ja ensimmäinen mies näistä neljänsistä viimeisistä miehistä ankkureista. Fredrik Johansson, ruotsalaisten ankkuri. Suomi johtaa siis 25,4 pinnan erolla Japaniin ennen viimeisiä miehiä. Ja kun Saiton ja Ahosen ero nyt ei ollut ensimmäisellä kierroksella kuin hyppypituuksessa 6,5 metriä, niin ei tämä nyt kovin huonolta ainakaan näytä. Harjoitukset suomalaisilta ovat sujuneet Trondheimin tutussa suurmäessä, jossa harjoiteltu on tätä ennenkin aika paljon hyvin. Ja odotukset olivat tosiaankin korkealla. Ja kun tämä joukkuemäki nyt saadaan tästä alta pois, toivottavasti hienoin päätöksin, niin kyllähän tämä antaa myös hyvät lähtökohdat tätä erikoismäen kilpailua varten. Mutta ensin katsomme, kuinka suomalaiset pitävät tämän johtopaikkansa, jonka ovat hankkineet erinomaisilla, hienoilla suorituksilla. Nikkola, Soininen, Laitinen, kaikki hyvät, hienot suoritukset tähän joukkuekilpailuun. Ja nyt jännätään Janne Ahosta, joka kolmanneksi viimeisenä hyppääjänä tulee tornista alas. Siinä oli Dmitri Tselovenkon venäläishyppääjän esitys. Ja lähtöpuomia on otettu jälleen puolen pykälän verran alaspäin. Nyt lähdetään puomilta 8, kun Sylvain Reijholtz sveitsiläisten edustajana tulee vuoroon. Sveitsi 8. Kun ankkuri Reijholtz on jäljellä. Ja nyt Reijholtzilta vihdoinkin sellainen tyylikäs hyppy, jota on nähty normaali mäen harjoituksissa ja täällä isonkin mäen harjoituksissa, ja pystyy nyt kilpailusuorituksessaankin vihdoinkin löytämään tyylinsä, johon liittyy aina se, että sukset ovat takaa ristissä. Joo, ja vähän tämmönen jännittynyt ilmalentoasento, mutta potku kun on kohdallaan hyppyripöydällä, niin se hyppy jaksaa silloin kantaa, ja kyllähän kuitenkin aggressiivisesti vie hyppyä, joka on hyvä asia. Ranskan Nicolas Desum. Ranskakin kärkkymässä paikkaa kuuden parhaan joukkoon. Desumin hypystä riippuu paljon. 121,5 on pohjahyppy. Ja nyt Desum tulee pitkälle, kantoa on. Ja tyylikäs alastulo jälleen. Kyllä Nicolas Desum on yksi mäkimiesten tyylikkäimmästä päästä. Hänen hyppynsä on rauhallinen, hieno, optimaalinen lentoasento ja vielä alastulokin. 18,5 on liian vähän tästä. Tässä voisi sanoa, että tyyli kuvastaa miehen luonnetta. Hän on hyvin tämmöinen reilu, täsmällinen, kohtelias kaveri. Ja tämä tyyli on myös hyvin samankaltainen, eli tämmöinen täsmällinen jämpti loppuun asti. Mies Kursevellistä tuli 90-luvun alussa nuorena miehenä maailman mäkitietoisuuteen. Ja ikäähän ei vieläkään ole 20.
Jakub Suhatsen. Tšekki 102,5 metriä ensimmäisellä kierroksella. Tšekin asemat eivät ole kovin hyvät Suhatsenkin päättäessä tšekin osuuden kilpailussa eikä tämänkään hypyn jälkeen. Yli 105 metriä, mutta ei mitään loistokkuutta. Malis, Peterkka, Tooma, Goldberger, Ahonen, Otteseen, Saito. Nimet mäkimaailman kuumimmalta huipulta ovat jäljellä. Ja Suomi johtaa joukkuemäen maailmanmestaruuskilpailua. Hakee kuudetta kultaista mitaliaan tässä taistelussa, joka ensimmäisen kerran alkoi Oslossa. 82. Silloin Suomi oli kolmantena. Mukana myös Janne Puikkonen. Mutta voitto meni silloin sivusuun. Puolalaiset nyt vauhtiin. Heistä Adam Malis viimeisenä hyppääjänä. Ja Malis 115 metrin paremmalle puolelle. Oslossa Norja voitti. Johan Setre, Pierre Bergerud, Ole Bremset, Olav Hansson, tuttuja nimiä 80-luvun alkupuolelta. Suomen joukkue, pronssijoukkue, Keijo Korhonen, Jari Puikkonen, Pentti Kokkonen, Matti Nykänen. Ja mestaruushan tuli sitten jo 84. Silloin hypättiin Engelbergissä. Primož Peterka, 17-vuotias slovenialainen, maailmankapin johtaja, 121,5 metriä. Ensimmäisellä hyppykierroksella slovenialaisen viimeinen näyttö ennen erikoismäen kilpailua. Ilmava, hyvännäköinen hyppy 120 metrin tuntumaan. Slovenialainen on pääsemässä hiljalleen siihen kuntoon, mitä olemme tottuneet näkemään tämän kauden maailmankapin kilpailuissa. 6 kappaletta voittoja, 117 metriä, hieman lyhyempi hyppy mitä ensimmäisellä kierroksella, mutta Peterkka voi olla tyytyväinen omaan suoritukseensa, 19 kaikilta tuomareilta. Joo, kyllähän Peterkka vähän on parantanut siitä, mitä tässä harjoituksessa on tehnyt, ja kuitenkin ponnistus on selvästi ajatuksellisesti huono, että hän on myöhässä reilusti. Dieter Tooma voi nostaa Saksan joukkueen paikka kakkoseksi kilpailussa. Dieter Tooma ilmaan. Hyvä vauhti. Dieter Tooma tulee jälleen pitkälle, mutta hieman lyhyen lännäksi jää hyppy. Siihen nähden, että ensimmäisellä kierroksella tuli pisin 129,5 metrinen, nyt melko tarkalleen 120 metriä. Se on tasan 120 metriä, joten lievä pettymys Tuomalle. 845,6 ovat yhteispisteet Saksalla. Ja Itävalta ja Japani tulevat käymään vielä tiukan taistelun hopeasta, pronssista. Ja japanilaiset, mitä tekevät? Ahdistelevatko vielä Suomea pois kultapallilta? Se jää nähtäväksi. 4 hyppääjää jäljellä. Heistä ensimmäisenä 25-vuotias Andreas Goldberger, itävaltalainen. Näkee, että Dieter Tooma hyppää 120 metriin. Goldberger ensimmäisellä 117 metriä. Silloin Tooma 129,5 metriä. Ja nyt tarvitaan tältä joukkuemäkien voittajalta häneltäkin hyvää suoritusta. Goldberger 120 metrin luokkaa hänenkin hyppynsä, joten kyllä Tooma ja Saksa säilyttävät tähän nähden etumatkansa. 119 metriä suurin piirtein on Andreas Goldbergerin puoli metriä enemmän. 119,5 Andylle ja 19,5 kaikilta tuomareilta. Saksa säilyttää etumatkansa, on 4,7 pistettä Itävaltaa edellä. Ja jäljellä on Norja ja Japani. Suomi, Norja ja Japani. Ja siinä Janne Ahonen start. Siinä tulee lepistön merkki ja niin lähtee Janne Ahonen. Ja nyt sinne 120 metriin tämä homma on hanskassa. On lyhyemmälläkin hypyllä hyvännäköinen, ahnaasti kurottaa. Suomi on maailmanmestari! Ei tätä enää kukaan sysää mihinkään. Kaksi hyppääjää on jäljellä. Lasse Otteseen, Hiro ja Saito, mutta Janne Ahonen hoitaa jo tällä hypyllä homma kotiin. 123 metriä Janne Ahonenkin löytää oman kuntonsa tähän toiseen hyppyyn. Ja Niilo Halonen antaa 20 pistettä. Maailman tyylikkäin hyppääjä 19,5, 4 kertaa kerran 20. Ja Suomi on kuudennen kerran tämän joukkuemään historian aikana maailmanmestari. No ei se tarvinnut muuta kuin Janne osu saada potku kohdalleen nokalle, niin silloin se lentää. Ei ole mitään muita suurempia murheita Janne hyppyssä.
Siellä on jo koko joukkue sitten maailmanmestari Janne Ahosta onnittelemassa ja Janne Ahoselle toistaiseksi täyspotti näissä kisoissa. Normaalimäen maailmanmestaruus ja nyt siis joukkuemäen maailmanmestaruus. Täältä on hypättävä jo sitten Vuorviikin mäkiennätystäkin pidemmälle. Lassi Ottiseen lähtee tuomaan norjalaisvärejä hyppyrin nokalta ja norjalaisten esitys toistaiseksi. Se on ollut pettymys kyllä. Norjalaisilla oli mieli mitaleille, mutta saattaa käydä niin, ettei sinne asti yllätä. Kotiyleisö on täältä ammentanut jo kultamitaleita kahmalokaupalla. Nyt Suomikin ottaa toisen kultamitalinsa näistä kisoista ja jälleen näistä. 115 metriä vain Ottiseenin hypyn pituus. Suomen yhteispisteet 955,3. Saksa toisena 845,6 ja ero 109,7 pistettä. Ja kilpailu päättyy Japanin Hiroya Saito. Hänen pitäisi ponkaista aivan valtava hyppy, mikäli pystyisi Suomea vielä ahdistamaan. Saito lähtee tyylikkäästi hyppyrin nokalta, mutta hyppy on lyhyt. Kyllä Saito oli antautunut jo, kun tuli istumaan tuonne puomille. Ja siellä onnittelut ja halaukset. Hannu Lepistö, Matti Pulli ja Esa Klinga kättelevät toinen toisiaan. Tämäkin homma mäessä hoidettiin kotiin. 110 metriä Hiroya Saiton hypyn pituudeksi. Siinä oli jo valmiiksi antautumisen merkki. Ja eipä olisi uskonut, että Suomi voittaa tämän joukkuemäen kilpailun 50,3 pisteen erolla seuraavaan maahan, joka on Japani. Ja Saksa tiukassa taistelussa Itävallan kanssa ottaa pronssia. Itävalta 4., Norja 5. ja Slovenia 6. Joo, lyhyt yhteenveto. Suomen joukkue onnistui todella nappiin tässä joukkuekilpailussa. Ja oli kiva todellakin nähdä, että Mika Laitisen ja AB:nkin hypyt lähti kulkemaan todella hyvin. Ja Japani oli toisena yllättävän kaukana Suomesta. Ja yllätysjoukkueena voi pitää ehkä Saksaa tässä kohtaa, koska Itävallan joukkue on ollut hyvä harjoituksessa. Kyllä saksalaiset venyivät tiukan paikan tullen ja siitä hatunnosto saksalaisille, mutta Suomi maailmanmestarina kuudennen kerran. Nikkola, Soininen, Laitinen ja Ahonen ja ero 50,3 pistettä Japania. Bronssilla Saksa, sitten Itävalta, Norja, Slovenia, Ranska, Sveitsi, Tsekki, Puola, Kazakstan, Venäjä ja Ruotsi kilpailussa, jossa mukana oli siis 13 joukkuetta. Ja Suomi puolusti menestyksekkäästi Thunder Bayssä voittamaansa maailmanmestaruutta. Sitä ennen 94 Lillehammerin olympiakisoissa olimme sijalla 5. Falunissa ei tullut mitalia. 92 Albertvillessä tuli voitto. Valdiviemessä MM-kisoissa Suomi oli 2. Ja 89 Janne Puikkosen maailmanmestaruuden lisäksi joukkuemäen maailmanmestaruus. Joten on näitä merittejä ja mainetekoja joukkuemäen kisassa. Suomi jälleen hienosti maailmanmestarina. Onneksi olkoon koko mäkiporukka ja Hannu Lepistölle, Matti Pullille ja koko tiimille, Ari Viljaselle, Pekka Lampiselle, jotka ovat hoitaneet täällä toistaiseksi oman osuutensa 100-prosenttisen onnistuneesta. Joo, kaikille joukkueen jäsenille paljon onnea ja kyllä se on koko joukkueen työstä ollut kiinni, että tämä homma on mennyt näin mukavasti. Ja paljon siihen on käytetty aikaa ja on ollut ehkä vastoinkäymisiä vuoden aikana, mutta taas jälleen kerran täytyy sanoa vilpittömät onnittelut joukkueelle, koska he ovat kuitenkin olleet siinä rajoilla, että lähteekö se kulkemaan vai ei. Ja kun on luotettu siihen, mitä ollaan tehty, niin se on tuottanut täällä tuloksen. Kyllä. Moneen kertaan kollegat ovat minultakin kysyneet, että mikä tässä Suomen mäkihypyssä nyt on vialla, mutta olen yrittänyt heille koko ajan pistää kampoihin, ettei siinä mikään ole vielä, vaan kyllä mäkihyppy on niin pienistä kiinni. Se on siitä päivän kunnosta, vireestä, huumorista, mikä hyppääjillä on. Ja kuten jo sanoin aikaisemmin tähän lähetykseen, olisi ollut hyvä, jos tämän kauden aikana näitä joukkueen maailmankapin kilpailuja olisi ollut jo aikaisemmin, niin sekin olisi varmasti nostanut suomalaishyppääjät aivan terävimpään formuun. Mutta Janne Ahosen tulo Kulmin Lentomäen jälkeen jälleen tyylikkääseen kuntoon toi jo normaalimäen maailmanmestaruuden ja toi suomalaisille täällä toisen kultamitalin mäkiympyröissä joukkuemäen kultamitalin MM-kisoissa. Vielä 3 tuntia sitten
Kaikki oli aivan toisin, lunta tuli taivaan täydeltä. Siinä Janne Ahoseltakin vieno hymy, kyllä se vielä irtoaa näissä kisoissa, kun päästään lauantaihin ja on tämä Suurmäenkin kisa. Soittokunta on valmiina sitä varten, että tämä palkintojen jakotilaisuuden esinäytös saadaan täällä vietyä läpi. Kukitustilaisuus, jossa Suomen joukkue nousee korkeimmalle korokkeelle. A.P. Nikkola huutelee katsomon puolelle nyt jo neljäs joukkueen maailmanmestaruus hänelle 87, 89 ja 95. A.P. on ollut mukana voittamassa joukkuemään maailmanmestaruuksia. 87 Oberstdorfissa Nykänen, Nikkola, Ylipulli, Suorsa. Lahdessa Nikkola, Puikkonen, Nykänen, Laakkonen. Sitten Thunder Bayssä Nikkola, Soininen, Ahonen, Laitinen. Juuri tämä sama joukkue, joka nyt myös puolusti onnistuneesti maailmanmestaruuttaan. Talla, Osenso Vankkare, Mikko Nooringen, Janne Ahonen, Som Tuuksin, Andra VM Titteli, Laakvakke. Viidentenä miehenään suomalaisella mäkimiehellä näissä kisoissa on ollut Ville Kantee, joka ei harjoituksessa aivan ole päässyt omalle tasolleen. Siksi Suomen joukkueena tänään Nikkola, Soininen, Laitinen, Ahonen, maailmanmestareina Suomi, joukkuemäen maailmanmestarina jo. Kuudennen kerran vuodesta 1982 lähtien tätä kilpailumuotoa on MM-kisoissa nähty ja Suomelle näistä kisoista on tullut jättipotti. A.P. Nikkola, 121 metriä ja 120,5 metriä. Jani Soininen siinä vasemmassa reunassa, 126,5 ja 123,5 metriä. Mika Laitinen 116,5 ja 123 metriä ja siinä joukkueen ankkuri maailmanmestari Janne Ahonen 114,5 ja 123 metriä riittivät nitistämään Japanin ennakkosuosikkijoukkueen 50,3 pisteellä. Japani toisena Funaki Ogabe Harada Saito, normaalimäen kakkonen Masahiko Harada, joka koekierroksella koki jälleen tukkaan nostattavia kauhun hetkiä, vain 87 metriä, mutta sitten onnistui kokoamaan itsensä ja hyppäsi tuon 115,5 metrin ensimmäisen kierroksen hypyn jälkeen toisella 125,5 metriä ja piti Japanin myös hyvin mitalikannassa ja Haradakin hymyilee tyytyväisenä, 28-vuotias, 4 vuoden takainen maailmanmestari Falunista Pikkumäestä. Ja joukkue hopeaa olympiakisoista 94. Lillehammerin maailmanmestarijoukkue Saksa. Heistä mukana Jekne Dufner Tooma ja uutena miehenä mukana nyt Martin Schmidt, 18-vuotias tulevaisuuden lupaus Saksan mäkijoukkueessa, ottaa pronssia, 845,6 pistettä, 109,7 pistettä eroa kärkeen. Dieter Thoman hypyt olivat nyt hyviä ja se lupaa saksalaiselle ponnistajalle, joka on todella kova ponnistaja, myös hyvää lauantain erikoismäen kilpailua. Tuoma tulee olemaan varmasti varteen otettava tekijä henkilökohtaisessa kilpailussa. Hän on todella vahvassa kunnossa. Hannu Lepistö on Suomen mäkimaajoukkueen valmentaja. Ja kun toinen erikoismäen kilpailu, erikoismiesten kilpailu on takana, myös Suomelle toinen maailmanmestaruus. Joten onneksi olkoon sinne ylös Hannu Lepistölle myös täältä selostamosta. Nyt Tapio Suominen on tavoittanut tämän menestysvalmentajan.